Tervetuloa kaikille tänne meidän julkisen sektorin AI-akatemian lanseeraustilaisuuteen. Tervetuloa kaikille täällä salissa, meidän vieraat, meidän yhteistyökumppanit ja myös siellä linjoilla. On tosi hienoa päästä seuraavan parin tunnin aikana jakamaan kokemuksia, ajatuksia ja näkemyksiä siitä, mitkä ne tekoälyn mahdollisuudet ovat julkisella sektorilla eri organisaatioille sekä myös työntekijöille. Suomen tahtotila on olla teknologinen edelläkävijä, joka hyödyntää digitalisaation ja tekoälyn mahdollisuudet ihmiskeskeisesti. Myös Suomen hallitusohjelmassa linjataan, että digitalisaatio ja teknologian hyödyntäminen ovat itse asiassa niitä tärkeimpiä keinoja parantaa julkisen sektorin palveluiden laatua ja saatavuutta. Tekoälyllä on siis merkittävä potentiaali. Tekoälyllä voidaan myös optimoida prosesseja, säästää kustannuksia, vähentää manuaalista työtä, eli ylipäätään vapauttaa aikaa siihen inhimilliseen tekemiseen. Hoitotyöhön, kansalaispalveluiden tuottamiseen, oppilaiden kohtaamiseen tai henkilöstön omaan jaksamiseen. Merkityksellinen työ luo hyvinvointia. Me Microsoftina ollaan oltu Suomessa läsnä 33 vuotta. Ja aivan alusta alkaen julkisen sektorin digitalisaation tukeminen on ollut keskeinen tärkeä osa meidän toimintaa. Me ollaan haluttu olla mukana luomassa uusia työtapoja, ja siitähän tässä tänäänkin on vahvasti kyse. Mutta fakta on se, että tekoäly ei ole mikään hopealuoti, joka ratkaisee kaikki meidän julkisen sektorin haasteet ikääntyvästä väestöstä säästötavoitteisiin. Mutta hyödyntämällä sitä tekoälyä me voidaan kuitenkin kohentaa meidän työn tuottavuutta, palvelujen laatua ja palvelujen saavutettavuutta. Itse asiassa tekoälyn käytön tavoitteena julkisella sektorilla on ensisijaisesti tarjota kansalaisille ja yhteisöille parempia, laadukkaampia kansalaispalveluita ja sujuvampaa arkea. Esimerkiksi lääkärikäynneillä tekoäly voi kirjata muistiinpanot, tai viraston verkkosivuilla tekoälypotti voi monikielisesti ympäri vuorokauden vastata asiakkaiden kysymyksiin, aina veroasioista patentteihin. Mutta näiden kansalaisten palveluiden lisäksi tekoäly voi myös parantaa julkisen sektorin työntekijöiden arkea. Kun tämä tekoäly toimii osana jokaisen työntekijän päivittäistä työtä sekä julkisen sektorin palveluja ja prosesseja, se voi vapauttaa aikaa niistä rutiininomaisista taustatöistä, kuten kokousmuistinpanojen luomisesta tai käännöstöiden tekemisestä merkityksellisempään työhön, kuten esimerkiksi hoitotyöhön, oppilaiden kohtaamisiin tai kansalaispalveluihin. Itse asiassa voidaan katsoakin seuraavaksi pieni esimerkki siitä, mitä AI-akatemia pitää sisällään ja mitä tällä kurssilla voikaan oppia. Moni meistä kohtaa arjessaan tilanteita, joissa maanantai-aamun informaatiotulva, kiire tai useiden tehtävien hallinta kuormittaa. Tyhjän tiedoston edessä aloittaminen voi tuntua vaikealta. Ja pienten aikaa vievien yksityiskohtien käsittely voi viedä fokuksen niistä tärkeimmistä asioista. Minä olen Mirke Turunen, tietohallintopäällikkö virastosta. Tässä videosarjassa mä käyn läpi vinkkejä virkahenkilön työpäivän tehostamiseen tekoälyn avulla. Mä aloitan helposta ja pistän tuon äskeisen informaatiotulvan ojennukseen. Siinä erinomainen esimerkki. Kiitos Mirke. Ja toden totta, itsekin käyttää
päivittäin tekoälyä erilaisten asioiden tekemiseen. On ne kokousmuistiinpanoja, on ne yhteenvetoja, on ne käännöksiä, on ne puheiden esitysten luomista. Tekoäly on se jokapäiväinen työpari siellä. Ja itse asiassa tänään tullaan kuulemaan lisää näitä inspiroivia puheenvuoroja siitä, miten eri toimialoilla olevat ihmiset, julkisella sektorilla työskentelevät ihmiset käyttävät tekoälyä omassa työssään. Tähän tekoälyn käyttöönottamiseen liittyy myös erilaisia lainsäädännön asettamia tietoturva- ja tietosuojavaatimuksia. On ihan supertärkeää, että kun uutta teknologiaa otetaan käyttöön, se tehdään vaatimusten mukaisesti ja se tehdään eettisiä sääntöjä noudattaen. Heinäkuussa astuu voimaan myös EU:n Accessibility Act, joka edellyttää myös julkisen sektorin palvelumuotoilun muutosta erilaisiin julkisen sektorin palveluihin. Ja tässä teknologia ja ennen kaikkea tekoäly on aivan avainasemassa. Nämä säädökset on joidenkin osalta kuitenkin saattaneet hidastuttaa sitä tekoälyn käyttöönottoa julkisen sektorin organisaatioissa. Mutta on hyvä tietää, että tähän käyttöönottoon on saatavissa tukea. Esimerkkinä olkoon siitä valtiovarainministeriön tuore ohjeistus generatiivisen tekoälyn hyötyjen ohjeistus julkishallinnossa on erinomainen lähtökohta. Tämän lisäksi meillä Microsoftillakin, aina kun uusia teknologioita kehitetään, niin ne alusta lähtien lähdetään kehittämään vaatimusten mukaisesti. Pitää olla tietoturva ja tietosuoja ja eettiset periaatteet mukana. Tämän lisäksi ehkä haluan vielä nostaa tässä, että helmikuussa me saatiin valmiiksi myös meidän EU Data Boundary, mikä tarkoittaa, että EU-asiakkaiden data säilytetään ja käsitellään EU-alueen sisällä. Kaikki tärkeitä asioita. Lisäksi näistä vielä, jos käyttöönottoon kaipaa ohjeistusta, valtiovarainministeriön ohjeistuksen lisäksi myös Microsoft on 10 vuotta jo, ylikin 10 vuotta kehittänyt näitä tekoälyn eettisen käytön periaatteita. Ja ne on kaikille tuolta saatavilla. No, tämä tekoälyn käyttö julkisella sektorilla, siihen kohdistuu erilaisia säädöksiä, vaatimuksia, jotka toisinaan eroavat myös yksityisyrityksistä. Mutta tahtotila sen tekoälyn laajamittaiseen käyttöön on suuri. Mutta täytyy sanoa, että se tahtotila ja se potentiaali on julkisella sektorilla vielä suurelta osin hyödyntämättä. Ja yksi syy tähän on tekoälyosaamisen puute. Sitra muun muassa teki juuri selvityksen, että suurin hidaste tekoälyn käyttöönotolle on osaamisen puute. Meidän tavoitteena on auttaa Suomea olemaan digitalisaation kärkimaita, tekoälyn hyödyntämisen kärkimaita. Mutta faktahan on se, että tämä koko yhteiskunnan edistyksellisyys lähtee yksilöstä. Ja tässä kohtaa meidän Suomen julkisen sektorin työntekijät, joita on 700 000, on todella merkityksellisessä roolissa. Ja tästä syystä me ollaankin julkisen sektorin toimijoiden kanssa ja teknologia-alan yritysten kanssa luotu AI-akatemia. Tämä AI-akatemia tarjoaa valtion, kuntien, koulutuksen, sosiaali- ja terveydenhuollon, organisaatioille ja työntekijöille mahdollisuuden oppia niitä tekoälytaitoja ja inspiroitua kokeilemaan, mitä se tekoäly voi tuoda just minun arkeen, ja inspiroitua miettimään, miten se tekoäly voi parantaa julkisen sektorin organisaatioiden palveluja ja prosesseja. Tämä tekoälyakatemia, AI-akatemia, on täysin maksuton, ja se koostuu erilaisista videotutoriaaleista, se koostuu teknisistä työpajoista, tekoälytunneista ja täsmäoppaista. Ja täytyy sanoa, että esimerkiksi nämä videotutoriaalit, ne tarjoaa ihan mielettömän mahdollisuuden oivaltaa, miten muut saman toimialan työntekijät hyödyntää jo tänä päivänä sitä tekoälyä. Tekoälytunneilla siellä syvennetään tekoälyymmärrystä, strategista osaamista. Ja näissä teknisissä työpajoissa autetaan hands-on esimerkkien avulla, miten pystyt tuomaan tekoälyn osaksi
sun organisaation prosesseja ja palveluja. Mä haluankin tässä tänään kannustaa ihan jokaista tarttumaan näihin tekoälyn mahdollisuuksiin. Ainahan kaikki lähtee ensin itsestä, joten lähdetään ottamaan se tekoäly osaksi sitä omaa arkea. Mutta samalla toinen tärkeä viesti on siinä, että viekää sinne organisaatioihin viestiä myös siitä, että tekoäly ei ole uhka, vaan se on mahdollisuus. On tärkeää ymmärtää, että tekoäly on tämmöinen monikäyttöteknologia. Ja se on meille suuri mahdollisuus, ja se tulee pikkuhiljaa olemaan osa meidän koko yhteiskunnan kaikkia rakenteita. Tämä tekoäly parantaa työn tuottavuutta, mahdollistaa uusia innovaatioita ja auttaa Suomea olemaan entistä kilpailukykyisempi. Ja meillä on edelleen kaikki edellytykset nousta tekoälyn hyödyntämisen kärkimaaksi. Mehän ollaan EU:ssa oltu digitalisaation kärkimaita jo vuosia. Ja tämä positiivinen suhtautuminen tekoälyn käyttöön on myös Euroopan huippua. Esimerkiksi tuoreessa Eurobarometritutkimuksessa niin suomalaisista 85% oli sitä mieltä, että tekoäly ja digitaaliset teknologiat parantaa työntekijöiden turvallisuutta. Mutta kaiken keskiössä on ihminen, ja tämä tekoälyn hyödyntäminen lähtee meistä kaikista. Se vaatii sitä tehokasta käyttöönottoa. Se vaatii sitä yksityiseltä sektorilta, se vaatii sitä julkiselta sektorilta. Ja tämän AI-akatemian myötä me tuodaan tähän yksi uusi työkalu vauhdittaa käyttöönottoa. Joten rakennetaan yhdessä tulevaisuutta, jossa teknologia parantaa elämäämme ja luo uusia mahdollisuuksia meille kaikille. Toivotan teille inspiroivaa päivää tekoälyn parissa. Ja seuraavaksi haluaisin toivottaa tervetulleeksi kunta- ja aluehallintoministeri Anna-Kaisa Ikosen. Hän tulee avaamaan meille tekoälyn merkitystä ja mahdollisuuksia julkisella sektorilla. Ole hyvä, ministeri Ikonen. Kiitoksia paljon ja tervehdys valitettavasti olemaan täällä eduskunnassa eikä päästä paikalla. Mukava olla teidän kanssa siellä, mutta terveisiä joka tapauksessa ja ilo olla tässä tilaisuudessa yhdessä nyt. Lähitulevaisuus usein yliarvioidaan ja kaukainen tulevaisuus aliarvioidaan. Tämä tunnetaan Suomessa professori Osmo A. Vion prinsiippinä ja voi sanoa, että tämä saattaa olla totta tekoälyn kanssa, mutta mä luulen, että tämä tekoälyn kehitys itse asiassa haastaa tämän prinsiipin aikakäsityksen. Kaukainen tulevaisuus lähestyy meitä varsin kovaa tahtia ja jos se ennen oli 10 vuosien tai ehkä 10 vuoden kuluttua, niin tuntuu, että nyt se ehkä on jo ensi vuonna tai seuraavana. Samalla, jos me katsotaan tätä kaukaista tulevaisuutta, niin se taas tuntuu olevan koko ajan lähempänä, mutta silti se haaste on, että me ei oikein nähdä sitä yhtään sen selvemmin. Voi jopa sanoa, että tekoälyn tulevaisuutta katsoessa kaukoputki muuttuu kaleidoskoopiksi, ja se ehkä kuvaa tätä haastetta. Teknologia ja tällaisen tietopolitiikan tekeminen ei tässä ajassa olekaan missään määrin helppoa. Meidän pitää rakentaa samaan aikaan politiikkaa ja toimintamalleja, joka kestää aikaa ja joka auttaa meidän maata kehittyä. Me tarvitaan rohkeutta, me tarvitaan myöskin näkemyksellisyyttä. Me tarvitaan osaamista ja me tarvitaan ymmärrystä. Hyvät ystävät, tekoälystä puhutaan varsin paljon uhkakuvien kautta. On selvää, että kaikkialla, mutta etenkin julkisen hallinnon kehittämisessä sitä pitää kehittää ja ottaa käyttöön vastuullisesti, osaten ja ymmärtäen. Valtiovarainministeriö julkaisi vuonna 2023 tekoälyn eettisen ohjeistuksen, jonka linjaukset ohjaa meidän toimintaa. Nämä periaatteet on tärkeää pitää mielessä tässä kaikessa kehittämistyössä, mutta etenkin tässä nopeasti muuttuvassa maailmassa, jossa tulevaisuus on koko ajan lähempänä, mutta edelleenkin vaikeasti hahmotettavissa. Samaan aikaan ajattelin myöskin, että ihan loppuviimein me julkisessa hallinnossa ollaan töissä suomalaisilla. Me rakennetaan tätä maata
ja palveluita Suomen asukkaille. Se on arvotehtävä jo itsessään. Ja se vaatii myöskin kykyä lähteä rohkeasti kohti uutta. Mä ajattelen, että suomalaisilla on oikeus sujuviin, toimiviin palveluihin ja siksi meidän pitää myöskin hyödyntää modernin maailman ja teknologisen kehityksen mahdollisuudet täysmääräisesti ja rohkeasti. Meidän hallitusohjelman mukaan Suomi pyrkii olemaan tekoälykehityksessä ja ylipäätään teknologinen edelläkävijä, joka hyödyntää digitalisaation ja tekoälyn mahdollisuudet ihmiskeskeisesti. Ja tällä tarkoitetaan sitä, että kehitetään palveluita käyttäjien tarpeista käsin. Tämä periaate ohjaa meidän toimintaa niin kansallisella kuin kansainvälisellä tasolla ja niin käytännössä kuin lainsäädäntötyössäkin. Digitaalisten välineiden ja tekoälyteknologioiden käytöllä on aina yhteiskunnallinen vaikutus. Ihmiset ja yritykset hyödyntää tekoälyä yhä enemmän, eikä julkinen hallinto voi jäädä tässä asiassa jälkeen. Se lienee meille kaikille vallan selvää. Mä luulen, että me ollaan tänään vielä koolla ehkä joukolla, joka tämän ymmärtää vielä keskimääräistä paremmin. Julkisen hallinnon on tärkeää hyödyntää, että palveluiden kehittämisessä ja tekoälyn hyödyntämisessä huomioidaan myöskin ihmisten hyvinvointi. Hyvä esimerkki tästä on ihmislähtöisyydestä on elämäntapalähtöisen digitalisaation ohjelma. Me tavoitellaan sillä tällaisia julkisia palveluita, jotka huomioivat ihmisten ja yritysten erilaiset tarpeet elämän tapahtumien yhteydessä. Puhutaan vaikkapa tällaisesta edesmenneen omaisen palveluiden digitalisoimisesta niin, että raskaassa elämäntilanteessa mahdollisimman sujuvasti pystyy asioimaan yhden luukun kautta niin sanotusti digitaalisesti. Tekoälyratkaisut voi tarjota tällaisessakin tapauksessa asiakkaan toiveiden mukaista palvelua ja tehdä asioinnista entistä sujuvampaa. Mutta hyvät ystävät, haluan tarttua vielä tuohon sanaan ymmärrys. Osaamisen, mutta myöskin yhteisen ymmärryksen kasvattaminen tekoäly- ja digitalisaation hyödyistä ja hyödyntämisestä on tämänkin akatemia-idean takana. Kun muutosten vauhti kiihtyy, niin yleensä yhdessä hankittu ymmärrys on entistä arvokkaampaa. Yhteinen ajattelu, yhteinen kehittäminen. Kukaan ei voi hallita kaikkea. Ja kukaan muu toisaalta ulkopuolelta ei myöskään voi kertoa, mikä on juuri oikea ratkaisu ja kehitysaskel kunkin viraston, kunnan, hyvinvointialueen, muun organisaation kannalta. Mutta me voidaan oppia toisiltamme ja meidän kannattaa pyrkiä oppimaan toisiltaan. Tästä syystä me ollaan VM:ssä perustettu myöskin generatiivisen tekoälyn verkostot. Niiden tehtävänä on kartoittaa ja tukea tekoälyn mahdollisuuksia valtiolla. Yhtenä työn tuloksena VM on julkaissut ohjeistuksen generatiivisen tekoälyn hyödyntämisestä työn tukena ja apuvälineenä julkisessa hallinnossa. Kun me jaetaan näitä oppeja generatiivisen tekoälyn käytöstä yhteisesti, niin jokaisen ei tarvitse erikseen kokeilla ja testata samoja käyttökohteita. Samalla me edistetään myöskin avointa toimintakulttuuria ja tehdään se sen julkisen hallinnon puitteissa. Me ollaan kutsuttu ministeriöt, kunnat, hyvinvointialueet ja virastot mukaan tähän työhön. Kunnissa on meneillään hyviä kokeiluja ja paljon osaamista tekoälystä. On tärkeää, että näitä parhaita käytäntöjä hyödynnetään myöskin muissa paikallistason palveluissa. Me nähdään, että kaupungit on monessa tapauksessa ollut hyvin ketteriä tässä tekoälyn hyödyntämisessä ja että ne on usein riittävän suuria, mutta riittävän hallitun kokoisia, jotta ne pystyy tekemään tällaista ketterää kehitystä data-driven city-ajattelun hengessä. Myöskin hyvinvointialueiden kehitystä on ollut ilo seurata ja pilottien ja kokeilujen kautta lähestytään toimeenpanoa esimerkiksi hoitohenkilökunnan ja asiakkaiden kohtaamisissa. Näitä kokemuksia on myöskin jaettu, mikä on tavoiteltavaa ja toivottavasti niitä otetaan myöskin vastaan, ettei jokaisella alueella keksitä erikseen pyörää uudestaan. Eli tässäkin on hyvä, jos me pystytään skaalaamaan hyviä käytäntöjä, hyviä kokemuksia näissä. Yhtä tärkeää on myöskin keskustella eri suuntiin, kuulla, nähdä ja luoda yhdessä. Mä ajattelen, että julkisella sektorilla, ja se meidän on tärkeää ihan lähtökohtana jo ottaa ajatuksena, meillä ei ole kaikkea sitä parasta ymmärrystä tekoälyn hyödyntämisessä. On olennaista, että me nojataan myöskin ja tehdään hyvää yhteistyötä yrityskentän kanssa ja nojataan omassa tekoälykehityksessä yritysten osaamiseen. Tällä me voidaan vauhdittaa tätä kehitystä merkittävällä tavalla, luoda liiketoiminnan mahdollisuuksia ja saada myöskin tuoreinta osaamista julkisen sektorin kehittämiseen.
Mä toivon, että Microsoft pystyy tämän akatemian kautta tuomaan meille esimerkiksi oman koko kansainvälisen osaamisensa ja kokemuksensa muiden maiden kanssa. No sitten yksi osa-alue, jossa meidän täytyy tehdä Euroopassa myöskin omaa vahvaa kehitystä, niin se on tuki pienille eurooppalaisille kielille. Suomessa on jo kehitetty omaa kielimallia esimerkiksi Turun yliopistossa, mutta sen rajat on tullut vastaan. Suomi osallistuu tällaiseen EU-vetoiseen yhteenliittymään Alt-Edickiin, joka pyrkii kehittämään yhteistä eurooppalaista infrastruktuuria kieliteknologiassa. Se taas on osa suurempaa eurooppalaista konsortioa OpenLLM. Eli tässä tullaan siihen lisäarvoon, mikä voidaan saada siinä, jos Euroopan resurssit kyetään yhdistämään. Kun mietitään, että mikä on olennaista viranomaisten tehtävissä, niin kyllä se on kieli yhtenä asiana. Korkealaatuinen, selkeä kieli. Usein myös toimitaan kahden kotimaisen kielen lisäksi monella muulla kielellä. Jos me ajatellaan aikaisempia teknologiapurroksia, niin generatiivisen tekoälyn esiinmarssi oli ensimmäinen kerta, kun kone tuotti kieltä. Alkuhuuman jälkeen tosi tuli selväksi, että siihen sisältyi myöskin paljon puutteita ja hallusinointi esimerkiksi oli vaikeasti hallittavaa. Generatiivisen tekoälyn luotettavuutta pitääkin merkittävästi vielä parantaa ennen kuin se voi täyspainoisesti palvella meillä julkista hallintoa, mutta silti me voidaan jo todeta, että on mahdollisuuksia suuriin muutoksiin niin hallinnon sisäisissä prosesseissa kuin asiakaspalvelussa. Ja mä ajattelen, että meidän pitää myöskin pyrkiä hyödyntämään näitä mahdollisuuksia todella voimakkaasti. Me ei tietenkään kehitetä toimintaa teknologia edellä, mutta on olennaista, että me tunnistetaan mahdollisuudet ja tartutaan myöskin niihin. Edelleen digitalisaatio koskevissa kansainvälisissä vertailuissa me ollaan Suomessa yleensä oltu vähintään kärjen tuntumassa. Selityksiä sille on useat delegaatiot käynyt kyselemässä. Eikä siihen varmasti ole mitään ihan yksiselitteistä vastausta, mutta olen toimiessani useampaan otteeseen valtioneuvostossa ja myöskin aikaisemmin Tampereen pormestarina saanut nähdä, miten uudistusmyönteisiä ja uudistushenkisiä me ollaan lopulta kansana. Stereotypiat muutosvastarintaisista virkamiehistä varsinkin, niin voi sanoa, että mä en tunnista sellaista, kyllä se on enemmänkin jäänteitä menneiltä vuosikymmeniltä. Toki heitäkin joukkoon varmasti mahtuu, me ollaan erilaisia siinä, että miten me suhtaudutaan uusiin asioihin, mutta ei kerrassaan tämä nopea viime vuosikymmenten kehitys olisi ollut mahdollinen ilman johdonvalmiutta ja henkilökunnan halua kehittää omaa toimintaansa. Kyllä tässä on ollut vahva tahtotila ihmisillä myöskin mennä eteenpäin ja mä hakisin tästä ilmapiiristä myöskin selitystä tälle aktiivisuudelle tekoälyn kehittämisessä. On haluttu tehdä uusilla tavoilla ja siitä mä haluan kiittää kaikkia, jotka suhtautuu tähän kehittämiseen, eteenpäin menoon ja uuden luomiseen avoimesti. Pitkälti tämä on nimittäin asennekysymys, millä me liikutaan eteenpäin. Mutta varovaisia virkamiehet monesti kieltämättä on ja monessa tapauksessa syystäkin. Kun puhutaan asioista, jotka liittyy ihmisten perusoikeuksiin ja hallinnon luotettavuuteen, niin on perusteltua myöskin olla varovainen ja huolehtia hallinnon luotettavuudesta, esimerkiksi generatiivisen tekoälyn hyödyntämisessä. Ei olisi esimerkiksi ollut hyvä idea laittaa ChatGPT:tä kylmiltään vastailleen verotuskysymyksiin ja en tiedä siellä parhaat tuntijat, että miten Microsoftin Copilot olisi selvinnyt, mutta tällaiset kysymykset meillä on herkkiä, että missä vaiheessa meillä on teknologiat siinä vaiheessa ja tekoälyn hyödyntäminen siinä vaiheessa, että me pystytään niitä käyttämään. Mutta varmasti on syytä olla sellaista valmiutta. Kävin tässä muutama viikko tai ehkä kuukausi takaperin tuolla Dubaissa, oli tämmöinen World Governance Forum, jossa oli, käytiin keskustelua tekoälyn hyödyntämisestä ja hyvin innovatiivisia lähtökohtia, mitä kuultiin eri maista ympäri maailmaa. Yhdysvallat ja Kiinahan satsaa siihen paljon ja samoin myöskin Arabiemiraatit taisi olla kolmantena jopa näissä satsauksissa. Ja hyvin kiinnostavaa oli se asenne, mikä sielläkin oli tähän tekoälyn hyödyntämiseen, että lähdetään, sanotaan, että kun 20 vuodessa on rakennettu maailman korkeimmat pilvenpiirtäjät ja maailman suurimmat moolit, ostoskeskukset, että nyt pyritään myöskin tekoälyn kanssa vastaavan tyyppisiin harppauksiin. Tahtotila on monissa maissa, mutta tietysti lähtökohdat juuri tässä hallinnon, luottamuksen, ihmisten tietosuoja ja monien asioiden kannalta meillä eroaa kyllä sitten maiden välillä. Mutta on kiinnostava seurata tätä kehitystä, millä tavalla tässä pyritään eteenpäin ja miten voimakkaasti eri maissa.
Me ollaan myöskin täällä Suomessa hallituksessa otettu asiaksemme purkaa digitalisaation esteitä ja olla tarvittaessa valmiina nopeisiinkin liikkeisiin, jotta me ei tarpeettomasti vaikeuteta teknologian mahdollisuuksien hyödyntämistä. Me ollaan osana digiesteiden purkua pohtimassa lainsäädännön muutosvalmistelua, jotta tekoälyä voitaisiin tulevaisuudessa käyttää tehokkaammin esimerkiksi neuvonnassa. Vaan minkälaisena te näette ja julkisen hallinnon lähtökohdat tekoälyn käyttöön? Mä ainakin itse tunnistan haasteita edelleen, mutta mä sanoisin, että pääasiassa meidän lähtökohdat on vallan hyvät. Me ollaan pitkäjänteisesti tehty, laite alkaa päivittää, anteeksi, täytyy välillä korjata se, niin me ollaan tehty pitkäjänteisesti töitä ja tiedon hyödyntämisen, sekä tiedon hyödyntämisen että uusien teknologioiden käyttöönoton kanssa. Koskaan mikään tietovaranto tai rekisteri ei ole täydellinen, mutta kyllä ne paremmassa kunnossa on kuin monessa muussa maassa. Osin ne on myöskin paremmassa kunnossa kuin yksityiselläkään sektorilla, eli siinä mielessä me ollaan kyllä julkisellakin puolella hyvässä liikkeessä, mutta toki julkisen sektorin organisaatioissa, niin kuin yksityisen sektorinkin puolella, on isoja eroja organisaatioiden välillä. Se on kuitenkin itsestäänselvyys, että julkisen hallinnon organisaatiot on meillä verkossa. Näin ei nimittäin ole ihan kaikkialla ja kaikissa maissa. Meillä lähtökohtaisesti on kaikilla tarvittavat laitteet ja myöskin mobiilisti. Me ollaan siirrytty vaiheittain tämmöisiin paperittomiin prosesseihin ja voi sanoa, että tämä on ollut hyvä asia myöskin tekoälyn hyödyntämisen kannalta, koska kyllähän tekoälyn on merkittävästi helpompi kaivaa tietoa tietovarannoista kuin mappirivistöistä. No, palataan sanaan osaaminen. Varmaan tekin mietitte sitä, että mitä sen suhteen. Osaamisessa meillä nimittäin on edelleen paljon kehitettävää, mutta sen teeman ympärille on tänäänkin kokoonnuttu ja edelleenkin tämä kuvaamani aktiivisuus omalta osaltaan poistaa myöskin sitä osaamisvajetta ja mä uskon, että sitä pystytään sitä kautta myöskin kirimään. Siksi tällaiset yhteiset hankkeet osaamisen lisäämiseksi on arvokkaita. Hyvät ystävät, haluan siis omalta osaltani korostaa sitä, että tekoäly on myöskin Suomen kaltaiselle maalle todella suuri mahdollisuus. Mä haluan nostaa esiin vielä sitä erinomaista työtä, jota esimerkiksi hyvinvointialueilla on tehty ja tehdään digitalisaatio ja myös tekoälyn hyödyntämisessä niin sanotusti siellä ihan ruohonjuuritasolla. Ihmistähän tekoäly ei kokonaan korvaa, mutta esimerkiksi Länsi-Uudellamaalla tekoälyä on hyödynnetty jo kirjausten tukena, mikä edelleenkin vapauttaa sitten ammattilaisten aikaa ihan sille varsinaiselle ihmisten kohtaamiselle ja hoitotyölle. Ja silloin se toimii tällaisena tukijaluna meille parhaalla mahdollisella tavalla. Juuri tällä tavalla meidän pitää osatakin katsoa tätä tekoälyn hyödyntämistä. Ihmisen ammattilaisen tukena, työn helpottajana, ihmisten palveluiden sujuvoittavana ja ylipäätään sellaisten niin kuin entistä ennakoivempien palveluiden, dataa hyödyntävien, uudella tavalla hyödyntävien palveluiden kehittämisen mahdollistajana, että löydetään niitä uudenlaisia innovaatioita sen avulla. Erilaisiin hyötylaskelmiin on syytä usein suhtautua varovasti, mutta tässä tapauksessa voi sanoa, että varomaisimmatkin arviot tuottavuuden kasvusta on lupaavia. Mielenkiintoiseksi tämän asian tekee se, että nyt tuottavuuden kasvu kohdistuu myöskin asiantuntijatyöhön, jossa aikaisemmat teknologian muutokset on ollut vaikutuksiltaan vähäisiä. Koska tekoäly tulee tai on jo tullut osaksi meidän normaalia toimintaa, osaksi teknologista ympäristöä, niin on sitä myöskin pohtinut, että ehkä näköpiirissä ei enää olekaan yhtä suurta myllerrystä tai murrosta, vaan ehkä toinen toistaan tukevia muutoksia. Tätäkin on vaikea tässä hetkessä arvioida, mutta tällä haluan sanoa, että voi olla, että me, vaikka tuossa niin kuin juuri tämä, että miten me nähdään lähelle ja kauas, voi olla, että me aliarvioidaan myöskin lähitulevaisuus, koska me ei huomata, että kuinka meidän vaikkapa kännykkä tai työasema onkin askel askeleelta osaavampi. Tässä meidän on hyvä pitää mahdollisuutta siinä, että myöskin ollaan herkkinä sille, että miten hyvin me nähdään ja kriittisiä arvioimaan myöskin sitä omaa näkökykyä. Ja ehkä me ei sitä vielä tässä hetkessä itse edes huomata, mutta kaikki mekin ollaan koko ajan osaavampia, taitavampia ja vaikka välillä muuta saattaa tuntua, niin erittäin taitaviakin tarttuu muutoksen ja kehityksen mahdollisuuksiin. Katsotaan siis rohkeasti uusiin mahdollisuuksiin ja hyvät ystävät, näillä sanoilla haluan toivottaa kaikkea onnea
AI-akatemialle ja menestystä kaikille teille, jotka omassa työssänne kehitätte aiempaa parempaa, toimivampaa julkista hallintoa eteenpäin. Kiitoksia. Lämpimät kiitokset ministeri Anna-Kaisa Ikonen, että ehditte jakamaan arvokkaat näkemykset sieltä tiiviiden keskustelujen tiimellyksestä eduskunnasta. Ja täällä paikan päällä ohjelma sitten jatkuu juurikin ministerin mainitsemilla esimerkeillä. Eli meillä seuraavaksi tähän lauteille tulee tekoälyterveydenhuolto-teemassa Johan Sandmark, kehitysjohtaja Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueelta. Tervetuloa. No niin, lämmin kiitos. Tilannekuva lienee meillä yhteinen. Väestö ikääntyy, sen myötä palvelutarve kasvaa, hoitojen kustannukset kasvaa ja sote-henkilöstöä on yhä vähemmän suhteessa tähän kasvaneeseen palvelutarpeeseen. Samaan aikaan tiedetään, että hyvinvointialueiden kokonaiskustannuksista jopa yli puolet menee sote-henkilöstökuluihin. Ja nämä samat sote-ammattilaiset käyttää jopa noin 3 tuntia joka ikisestä työpäivästä erilaisiin kirjaamistehtäviin. Tämä tarkoittaa sitä, että meidän yhteisistä resursseista Suomessa käytetään vähintään satoja miljoonia euroja vuosittain, jopa miljardeja euroja sen tyyppisiin sote-ammattilaisten tehtäviin, jotka alun perinkin olisi kuulunut tietokoneelle. Eiks vaan? Ja yhtään vähättelemättä sitä, että me kehitetään hoitomuotoja tai me kehitetään diagnostiikkaa, niin mun mielestä tämä sote-ammattilaisten työn palauttaminen oikeille raiteilleen on se iso ongelma, mikä meidän pitäisi ratkoa. Ja nyt meillä on vihdoin käsillämme teknologia, joka kykenee siihen. Tänään mä puhun lyhyesti teille tekoälystä terveydenhuollosta, sen moninaisista mahdollisuuksista, miten se voisi ratkaista tätä ongelmaa ja lopussa vähän mun näkemyksiä siitä, mitä nyt pitäisi tehdä seuraavaksi. Mun nimi on Johan Sandmark ja toimin tosiaan tutkimus-, kehitys- ja innovaatiojohtajana Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueella. Olen terveydenhuollon erikoislääkärikoulutukseltani, pidän edelleen vähän vastaanottoa viikoittain yleislääkärinä. Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue on tämmöinen sopivan kokoinen, sopivan nuori, sopivan ketterä hyvinvointialue, joka on jo ensimmäistä toimintavuodestaan lähtien aktiivisesti työskennellyt näiden uusien tekoälyteknologioiden parissa. Meillä on 500 000 asukasta ja 10 000 työntekijää. Ja me ollaan viime vuonna vähintäänkin ihan ensimmäisten joukossa, ehkä ensimmäisenä tosiaan, niin kuin ministeri Ikonenkin kertoi, niin tuotu ihan tuotantokäyttöön tekoälykirjaukset meidän lääkäreille. Me ollaan tänä keväänä tuotu tekoälytulkkaus meidän neuvoloihin ja monia muita hyviä asioita meillä työn alla. Tätä toimintaa me ollaan nyt johdettu tuolta meidän TK-yksiköstä ja siltä pohjalta nyt mut on pyydetty tähän puhumaan teille. No jos me sitten pohditaan tätä, että minkälaisia mahdollisuuksia tekoälyn myötä tulee terveydenhuoltoon, niin ei ole olemassa mitään sellaista vakiintunutta tapaa jaotella tätä kokonaisuutta, jotta jos jollain muulla on erilainen jaottelu, niin se on varmasti ihan yhtä oikea, mutta lähestytään nyt tämän kautta kuitenkin. Ja mä lyhyesti avaan jokaista näistä kohdista ja mennään sitten kohti ratkaisuja sen jälkeen. Jos lähdetään tästä hallinnollisen työn tuesta, niin sillä mä tarkoitan nyt nimenomaan niitä ratkaisuja, jotka auttaa meidän sote-ammattilaisia niissä tehtävissä, joissa me ei tavallaan kohdata niitä potilaita. Eli puhutaan tietojen etsimisestä, puhutaan kirjaamisesta, puhutaan lausuntojen laatimisesta, resepteistä ynnä muuta. Päätöksenteon tuki tarkoittaa sitä, että tekoäly perehtyy potilaan ajankohtaiseen ongelmaan tai laajempaankin sairaushistoriaan ja ikään kuin
reaaliaikaisesti ja räätälöidysti tarjoaa tukea sote-ammattilaiselle. Tämän otsikon alle menee myös tämmöiset diagnostiikan tukiratkaisut. Esimerkiksi kun röntgenlääkäri katsoo röntgenkuvaa, niin tekoälysovellus voi auttaa kiinnittämään huomiota poikkeaviin kohtiin. Olisiko tuossa murtuma? Kato vähän tarkemmin. Ennakoiva hoito tarkoittaa sitä, että tekoäly perehtyy laajoihin datamassoihin joko yhden potilaan kohdalla tai sitten kokonaisen populaation kohdalla ja tekee ennustuksia. Esimerkiksi siitä, että sairastuuko potilas johonkin tautiin tai miten tauti etenee tai kuinka pitkään tämä kyseinen potilas todennäköisesti pysyy meidän sairaalaosastolla. Viestinnän sujuvoittaminen tarkoittaa yksinkertaisimmillaan sitä, että tekoäly luo esimerkiksi luonnoksia meidän sote-ammattilaisille, kun he käy chat-keskusteluja potilaiden kanssa tai kun he vastaa kiireettömiin viesteihin, mikä on tosi iso asia just tällä hetkellä, kun lähes kaikki hyvinvointialueet tässä vuoden sisään on ottanut digitaalisen asioinnin laajamittaisesti käyttöön. Mutta sitten jos lisätään kunnianhimon tasoa, niin tämä voi tarkoittaa myös täysin automatisoitua viestintää meidän asiakkaiden ja organisaatioiden välillä. Eli sitä, että kun asiakas on siellä chatissa, niin siellä ei olekaan sote-ammattilainen vastassa, vaan siellä on tekoäly vastassa. Tai kun soitetaan meille, niin tekoäly vastaa, ei ammattilainen. Tai kun mennään videovastaanotolle, niin siellä onkin virtuaalinen avatar vastassa. Ja sitten viimeisenä tutkimus ja kehitys, varmasti tuolla lääketutkimuksen ja lääkekehityksen puolella kaikista eniten tähän panostettu. Eli pystytään esimerkiksi uusien lääkemolekyylien keksimistä, niin pystytään nopeuttamaan ihan tosi merkittävästi. Tästä on erittäin hyviä esimerkkejä olemassa. Tai vaikkapa kun tehdään vaikuttavuustutkimuksia sitten näiden lääkkeiden osalta, niin pystytään niitä vauhdittamaan, kun niitä tekoälyn avulla suunnitellaan. Mutta myös yksittäiselle tutkijalle tekoäly tuo todella mielenkiintoisia mahdollisuuksia. Just itse olen käyttänyt viime aikoina tämmöistä Elisit-nimistä palvelua, joka kykenee tekemään systemaattisia kirjallisuuskatsauksia. Niin se, mikä aikaisemmin kesti kuukauden pari, niin onnistuu nyt muutamassa tunnissa. On ihan älytöntä. Mutta palataan siihen haasteeseen, minkä mä tuossa alussa kerroin, ja katsotaan vielä tätä kokonaisuutta siitä lähtökohdasta. Että olisiko meillä nyt vihdoin tämmöinen sote-ammattilaisten työtä keventävä ratkaisu meidän käsillä, tämmöinen niin sanottu ammattilaisen tukiäly, ja miten se voisi rakentua, jos lähdetään tästä tiedon etsimisestä. Etenkin nykymaailmassa, kun meillä hoidon jatkuvuus on mitä on, ja ammattilainen harvemmin tuntee potilaan tai asiakkaan, kun tulee vastaanotolle, niin tekoäly voi helposti kahlata läpi ne vaikka 1000 aiempaa kertomusmerkintää ja luoda semmoisen reaaliaikaisesti päivittyvän kuvan tämän potilaan historiaan. Ja vieläpä semmoisen, jonka kanssa voi vuorovaikuttaa. Ammattilainen voi kysyä, että onko tällä potilaalla aikaisemmin ollut tämmöistä hemoglobiinin laskua? Onko hänellä ollut mitään allergioita? Ja sitten päätöksenteon tuki, josta puhuin. Ja tässä nyt on huomioitava, että meillä on tälläkin hetkellä meidän potilastietojärjestelmissä päätöksenteon tukea, mutta uutta on nyt nimenomaan tämä räätälöitävyys ja laajuus ja sitten tämä vuorovaikutteisuus. Kirjaaminen, mun tietynlainen lempilapsi. Eli laitetaan tekoäly kuuntelemaan vastaanotto tai asiakastapaaminen. Ja sitten sen nauhoitteen perusteella tekoäly luo kirjausluonnoksen, jonka ammattilainen sitten tarkistaa ja vie itse sinne potilastietojärjestelmään tai hyväksyy jatkossa, kun on integroituna. Ja sitten vielä niin, että ammattilainen voi palata siihen, että mitä me puhuttiinkaan tämän potilaan elintavoista, kun se ei tullut tähän tekstiin. Tai voi ohjata, että tee uusi teksti, mutta vähän laajempana. Ja sitten kirsikkana kakun päälle vielä jatkotehtävät. Että jos mä nyt sille mun potilaalle sanon, että syö buranaa 3 tablettia päivässä 5 päivän ajan, niin on se vähän hassua, että me joudun kirjoittaa se sitten reseptiohjelmaa uudestaan heti perään. Tai jos mä määrään diabeteslääkkeen, jonka vuoksi pitää tehdä B-lausunto Kelalle lääkekorvattavuutta varten, niin se kaikki data löytyy jo sieltä potilastietojärjestelmästä ja siitä meidän keskustelusta potilaan kanssa. Ja on täysin tehtävissä tekoälyn avulla.
Ja tämä kokonaiskonsepti, tämä ammattilaisen tukiäly, minkä nyt esitän tässä, ja tämä nyt on hyvin yksinkertaistettu versio, niin mielenkiintoista tässä on se, että tämähän on teknisesti täysin tehtävissä. Nämä kaikki palaset on olemassa jo ihan tuotantokäytössä ympäri maailmaa, mutta Suomessa meillä ei ole vielä ollut semmoista riittävää tahtotilaa ja kunnianhimoa tuoda nämä yhteen. Ja mä toivon, että se löytyy meiltä. No sitten lopuksi vielä vähän viisastelen, kun nyt päästettiin tänne lavalle. Mun mielestä meidän pitäisi lähteä nyt siitä, mitä tässä aikaisemmissakin hyvissä puheenvuoroissa nostettiin, että tekoäly tulee aidosti ja perustavanlaatuisesti muuttamaan meidän kaikkien elämää. Me tiedetään se jo tämän päivän suorituskyvyn perusteella, mutta etenkin huomioiden tämä kehittymisvauhti, niin on ihan selvää, että se muuttaa kaiken, myös sosiaali- ja terveydenhuollossa. Ja se pitää mun mielestä nähdä ensisijaisesti suurena mahdollisuutena. Meillä on teknologia, joka kykenee ainakin oikein käytettynä samaan aikaan parantaa hoidon laatua, parantaa ammattilaiskokemusta, parantaa asiakaskokemusta ja tehostamaan meidän toimintaa. Yhdysvaltalainen tekoälyasiantuntija Dennis Chornenki sanoi tuossa HIMSS-kongressissa kuukausi takaperin aika hyvin, että jos me nyt pysäytettäisiin tekoälyn kehitys, niin me menisi 10 vuotta implementoida kaikki se, mikä tähän päivään mennessä on kehitetty. Eli on tärkeää hahmottaa, että teknologia ei enää ole pullonkaula, vaan pullonkaula on se meidän kyky hyödyntää sitä. Ja jos katsoo tälleen hyvinvointialueen näkökulmasta, niin tämä lähtee ihan perusasioista. Osataanko me edes hankkia näitä järjestelmiä? Osataanko me tehdä sopimuksia? Osataanko me vertailla toimijoita? Osataanko me arvioida riskejä? Osataanko me arvioida järjestelmien suorituskykyä suhteessa hintoihin ynnä muuta? Ja vaikka me osattaisiin hankkia ja valita näitä järjestelmiä, niin osataanko me implementoida niitä? Näihin tekoälyratkaisuihin liittyy aika perustavanlaatuisesti se, että ne muuttaa meidän toimintatapaa. Se tarkoittaa, että meidän pitää ymmärtää todella hyvin, miten meidän palvelutuotanto toimii. Ja Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueella, kun ollaan sitä tekoälykirjausta tehty, niin siellä ollaan huomattu se, että minäkin, vaikka mä olen terveyskeskuksessa ollut aikoinaan töissä, niin en minä enää ymmärrä, että miten meidän terveyskeskuslääkärit toimii. Sitten vielä kaikki toimii ihan eri tavalla. Tarkoittaa sitä, että ehkä tämä tekoäly ei enää jatkossa sovi esimerkiksi tietohallinnon pyöritettäväksi, vaan pitää tulla paljon vahvemmin läsnä sinne päivittäisjohtamiseen ja totta kai myös sille ylimmän johdon agendalle. No sitten vaikka me onnistutaan siinä implementaatiossa, niin sitten vielä pitäisi ne hyödyt saada johdettua sieltä. Miten me mitataan niitä hyötyjä, miten me visualisoidaan se meidän ammattilaisille, meidän esihenkilöille, meidän johdolle, miten me insentivoidaan heitä, miten feedback loopi toimii, kun nämä järjestelmät ei ole täydellisiä alusta asti. Ja sitten jos me onnistutaan sieltä vastaanotolta leikkaamaan se 3 minuuttia per vastaanotto pois, kun me automatisoidaan joku osa siitä, niin mitä sitten? Osataanko me hyödyntää se vapautunut aika johonkin fiksuun? Pointti on se, että matka siitä, että meillä nyt on tämä olemassa oleva teknologia siihen, että me saadaan nyt hyötyjä, niin on aika pitkä ja kivinen. Ja se tulee vaatimaan meiltä paljon enemmän kuin mitä me ollaan tehty tähän mennessä. Joo, meillä on niin kuin volyymimielessä meillä on aika paljon kaiken näköisiä kokeiluja sote-sektorilla ja hyvinvointialueilla, mutta ne on tosi pieniä. Tekoälykirjausten osalta niin niitä on maailmalla tehty nyt vähintään useita kymmeniä miljoonia julkisten tietojen perusteella, todennäköisesti jo yksittäisiä satoja miljoonia. Suomessa kaikki toimijat yhteenlaskettuna, hyvinvointialueet ja yksityinen sektori, alle 10 000. Eli meidän pitää muistaa, että määrä ei korvaa tässä laatua. Meidän pitää kyllä olla ketteriä, kun me kokeillaan, mutta sitten kun me löydetään niitä asioita, niitä suuria haasteita, mitä me halutaan ratkoa, niin meidän pitää panostaa niin paljon enemmän kuin me tehdään tällä hetkellä. 2 nollaa perään kaikkeen, mitä me tehdään, ja liikkuu merkittävästi nopeammin. Hyvä, kiitos kaikille. Lämmin kiitos Juhan. Miltä se nyt kuulostaa sitten, että vihdoinkin käytössä keventävä ratkaisu, tai että
jos tehtäisiin vielä vähän nopeammin, niin ehkä se tarkoittaisi sitä, että se homma kevenisi niin kuin myöskin nopeammin. Hei, aivan upeata. Jos olet nyt kuulemaan ja katsomaan lisää, oppimaan lisää, että miten Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueella näitä asioita on tehty ja ratkottu, niin ei muuta kuin sinne public sector tai julkisen sektorin AI-akatemiaan, ja siellä Veera Vihula kertoo ja opastaa, että miten heillä tämä on tehty, niin sinne vaan. Ja hei, seuraavaksi tekoälyä valtionhallinnossa. Tervetuloa Susanna Niinivaara, johtava asiantuntija Liikenne- ja viestintävirasto Traficomista. Kiitos. Mä jatkan tästä matkametaforasta. Mä nimittäin ajattelen, että mä olin valmistautunut aika monenlaisiin asioihin, mitä liikenne- ja viestintäministeriön viestinnässä voisi tulla eteen, mutta en siihen, että yhtäkkiä minusta ja ihanasta tiimistäni tulisi tällaisia tekoälyn matkasaarnaajia. Mutta niin kuitenkin kävi. Ja nyt mä jaan teille niitä. Ja tähän matkaan siis on kuulunut arvoja ja avuliaisuutta, opettelua ja osaamista, ja se reissu jatkuu yhä. Ja mä jaan teille nyt niitä kokemuksia, joita tähän mennessä on tullut. Ja homma siis meni niin, että keväällä 2023, jossain vaiheessa, kun mä olin itse kokeillut tekoälyä, ChatGPT:tä, ensimmäisen, toisen ja 7. kerran, niin yhtäkkiä mä tajusin, että nyt on käsissä työkalu, joka muuttaa kaikkea sitä työtä, missä ollaan tekstien kielen kanssa tekemisissä. Mä oon taustaltani ammattikirjailija, kirjoittaja, joten mä tiedän aika paljon näistä teksteistä ja kielestä. Eli kaikki asiantuntijatyö oli muutoksessa. Tämä oli mun oivallus alkuvuodesta 2023. Ja mä työskentelin siis tuolloin liikenne- ja viestintäministeriössä viestintäjohtajana, ja siinä ministeriössä, niin kuin kaikissa muissakin ministeriöissä, kaikki työ on asiantuntijatyötä. No sitten, mikä sitten se on se esihenkilön tehtävä? Mä oon se itselleni tiivistänyt näin, että esihenkilön tärkein tehtävä on luoda parhaat mahdolliset olosuhteet tiimilleen saavuttaa yhdessä sovitut tavoitteet. No, niihin olosuhteisiin ne työkalut liittyy oleellisesti. Oli siis aika opetella tekoälyn käyttöä. No, mä olin tietysti niin innoissani ja tohkeissani tästä oivalluksestani, että kerroin tästä kaikille myöskin valtioneuvoston kansliassa, että hei, nyt äkkiä jotkut koulutusohjelmat kuntoon ja nyt aletaan, että ihan mieletön teknologia, että ei kun vaan opettelemaan. Mutta jos me nyt muistellaan, että mitä vuonna 2023 silloin keväällä oli, niin vaalit oli tulossa, tiedettiin, että uuden hallituksen muodostaminen, kaikilla oli kauhea kiire. Yhteistä koulutusohjelmaa ei siis syntynyt ja yhteisiä työkaluja ei hankittu. No, olihan se tietysti vähän ristiriitainen tilanne. Työkalu on käytettävissä kaikilla, joilla on pääsy sinne internettiin, ja meillä todellakin on ne hyvät yhteydet Suomessa. Ja se oli niin kuin selvää, että jos me ei opetella yhdessä tämän uuden työkalun käyttöä, niin me ei tarjota henkilöstölle parhaita mahdollisia työkaluja. Ja jos me ei opetella yhdessä, niin myöskin riskit sen uuden teknologian väärinkäyttöön kasvaa. No, mä ajattelen silleen, että arvoista on iloa työelämässä aina. Ja erityisesti niistä on iloa silloin, kun meillä on mahdollisuus tehdä jotain uusia valintoja. Niin me sitten, ja liikenne- ja viestintäministeriön arvot siis on rohkeus, oikeudenmukaisuus ja yhteistyö, oli silloin ja on yhä. Ja tässä meitä auttoi se arvo nimeltä rohkeus päättämään liikenne- ja viestintäministeriön viestinnässä, että opetellaan vaan tämän uuden työkalun käyttö. Ja sitä paitsi mä myöskin mietin, miten vaikeaa tämä nyt edes on. Me avataan tämä palvelu, siellä näkyy sellainen ruutu, me kirjoitetaan siihen jotain, me viestinnässä kielenkäytön ammattilaiset, ja siitä se sitten lähtee eteenpäin. Tajusin aika aikaisessa vaiheessa, että tämä on nyt sellainen työkalu, että kokeilemalla oppii, että niin kuin pelkkä lukeminen ei nyt riitä.
Me kaikki oltiin myöskin korkeakoulutettuja ihmisiä. Jos me nyt siellä yliopistossa jotain ollaan opittu, niin ehkä tiedonhakua ja uteliaisuutta ja tämän tyyppistä. Ja niin me sitten aloitettiin. Sovittiin ministeriön johtoryhmän kanssa, että kai tämä passaa, ja sopihan se. Ja toukokuussa 2023 yhden maanantain aamupäivä oli sit varattu tekoälylle, ja kun ei ollut sitä koulutusmateriaalia, niin minähän sen tein. Ja se mahtui tällaiselle yhdelle A4-liuskalle. Mun puhe on nyt pidempi kuin meidän koulutusmateriaali. Ja sen otsikko oli ChatGPT:n kanssa seurusteluviestinnässä. Ja siinä vastattiin 6 kysymykseen, kuten viekö tekoäly viestinnältä työt? Vastaus ei. Ja lisäys, käyttämällä tekoälyä vapautamme aikaa ajatteluun, keskittymiseen ja luovuuteen. No eihän kukaan voi vastustaa tällaista. Enemmän aikaa ajatteluun, keskittymiseen ja luovuuteen nyökyteltiin ja aloiteltiin. No mutta eihän tekoäly siis valtionhallinnossa tietenkään mitään uutta ollut. Suomi on ollut ensimmäisten valtioiden joukossa jo vuonna 2017, kun aloitettiin tällaisen kansallisen tekoälystrategian laatiminen. Mutta nämä generatiivisen tekoälyn työkalut, ChatGPT, Copilot, kaikki mitä näitä on, niin ne muutti tilannetta sillä tavalla, että ne käytännössä toi tekoälyn kaikkien meidän taskuun. Näiden palveluiden ominaisuus on helppokäyttöisyys ja keveys. Se oli uutta. Ja toi kevät 2023, niin valtionhallinnon tekoälyhommassa siitä tuli niin kuin käännekohta siinä mielessä, että ilman yhteisiä työkaluja, ilman yhteistä koulutusta, niin me aloitettiin näiden työkalujen käyttöönotto hajautetusti eri ministeriöissä ja virastoissa. Viestintätiiminä meille liikenne- ja viestintäministeriössä oli tietysti luontevaa kertoa siitä, mitä me teimme. Me kerrottiin ensin valtioneuvoston Intrassa, sitten LinkedInissä, ja me ihan vaan kerrottiin siitä, mitä me tehdään. Näin me aloitettiin seurustelu tekoälyn kanssa, näin me vakiinnuteimme suhteen tekoälyn kanssa, tällaiset ohjeet teimme. Ja sitten yhtäkkiä meillä alkoi tulla hirveästi yhteydenottoja. Voitteko tulla meillekin kertomaan, mitä te teette? Me käytiin kymmenissä ja kymmenissä, yhteensä noin 60 paikassa puhumassa vajaan vuoden aikana siitä, mitä me oltiin tehty. Ja sen esityksen nimi oli Tekoälytyökaverina. Se tuli siitä, että meillä oli sellainen yhteinen työtila, jonka nimeksi joku oli antanut tekoälytyökaveriksi. Kukaan ei muista, kuka se oli, mutta näin se oli. Ja siitä me saatiin nimi meidän esitykselle. Me aina aloitettiin se sillä, että me kerrottiin, että me ollaan nyt kertomassa teidän pyynnöstä teille siitä, miksi ja miten liikenne- ja viestintäministeriön viestintä aloitti tekoälyn käytön. Ja sitten me vastattiin uudelleen ja uudelleen kysymyksiin, kuten, no entäs ne turvaluokitellut asiakirjat? Joo, älä käsittele niitä sen tekoälyn kanssa. Tai entäs sitten salaiset asiakirjat? No aloita se opettelu niiden julkisten asiakirjojen kanssa. Keskity siihen, mikä on mahdollista, siitä se hauskuus ja ilo syntyy. Meillä oli tosi helppo keksiä käyttökohteita sille tekoälylle. Pyydettiin palautetta tekstiin, pyydettiin kolumnien muokkausta ohjeidemme mukaisesti, tekstien versiointia, termien selityksiä. Kerroimme itsellemme ja kaikille ihmisille sen, kun käytiin puhumassa, niin tekoälyn ihmisen roolin ja tekoälyn roolin. Ihmisen osa on ymmärtää, valita ja päättää, tekoäly on tukiäly. No mikä tekoälyssä oikeastaan on kiehtovinta? Mä ajattelen, että kiehtovinta on ihminen. Ihminen on siis luonut teknologian, joka muistuttaa ihmistä. Teknologian, joka puhuu ihmisen kieltä. Teknologian, joka imitoi ihmisen ajattelua, jopa tunteita. Mäkin aluksi mietin ja sanoinkin niin, että no mut hei, tämä on kuin mikä tahansa työkalu, joku pölynimuri tai niin kuin blenderi. Mutta ei se ole. Generatiivinen tekoäly ei ole mikä tahansa työkalu, se on erityinen, koska se toimii meidän omalla kielellämme. Ja tämä tekee minusta tästä aina vaan kiehtovaa. Me ollaan generatiivisen tekoälyn kanssa vuorovaikutuksessa tavalla, joka muistuttaa ihmisen välistä vuorovaikutusta olematta sitä.
Tämä on muuten yksi syy siihen, että minkä takia useasti organisaatioissa viestinnät keksii nopeasti tavan hyödyntää generatiivisen tekoälyn työkaluja, koska siellä on kieli niin tärkeässä työssä. Mutta kieli on tärkeää kaikissa asiantuntijatyössä. Koulutus, sehän on Suomen tarinan ydin. Mulla oli ilo työskennellä ulkoministeriössä silloin, kun valmistauduttiin ja juhlittiin 100-vuotiasta Suomea, Suomen itsenäisyyden 100-vuotisjuhlaa. Ja mä puhuin tuolloin koulutuksen merkityksestä kaikilla osaamillani kielillä niin paljon, että mun oma ymmärrys syveni. Suomen tarinan ydin on koulutus. Nuori Suomi opetti koko porukan lukemaan, laskemaan, kirjoittamaan ja sen avulla sivistämään itseään. Tähän meidän menestys perustuu. Ja mehän todellakin opittiin. Me kasvettiin uteliaaksi porukaksi, joka on keksinyt ratkaisuja ties vaikka minkälaisiin tilanteisiin ja tullaan keksimään. Ja nyt on sitten se aika, että me joukolla opetellaan uusia taitoja, ja tämän ajan lukutaitoa on tekoälylukutaito. Ja yksi asia, minkä mä tällä tekoälyreissulla olen sisäistänyt tosi hyvin ja mitä mä jankutan joka päivä, on tämä. Uuden oppiminen ja opitun jakaminen on työelämän tärkein taito. Keväällä 2024 mut houkuteltiin Liikenne- ja viestintävirastoon työskentelemään tekoälyn hyödyntämisen kanssa, ja mä olen siellä nyt virkavapaan turvin pari vuotta. Ja Traficomin strategiaan osaaminen on mun mielestä naulattu jykevästi yhteen 4 painopisteestä. Onnistumisemme perustuu osaavaan ja hyvinvoivaan henkilöstöön. Mä ajattelen, että se on samalla tavoite ja hirvittävän vahva lupaus henkilöstölle. Ja eiköhän tämä nyt tietenkään vain Suomen juttu ole. Mä kuuntelin viime viikolla Financial Timesin tapahtumaa, jossa EU-komissaari Henna Virkkunen oli puhumassa, ja Virkkunen kertoi siellä tavoitteesta tehdä Euroopasta tekoälymanner. Mun mielestä siinä on jo ihan kunnianhimo kohdallaan. Pian julkaistaan tällainen EUn tekoälymaanosan toimintasuunnitelma, Virkkunen kertoi, ja 1/5 kulmakivestä tässä on osaaminen. Ja vision toteutumisessa tietysti tarvitaan osaavaa työvoimaa myös täällä Suomessa. Ja mä oon optimisti luonteeltani ja ajattelen, että kaikki on mahdollista. Mutta sen mä oon oppinut, että kaikki ei ole mahdollista yhtä aikaa. Ja siksi mä sanon tämän nyt mahdollisimman suoraan. Jos jonkun organisaation johto haluaa edistää tekoälyn käyttöä siellä organisaatiossaan, sen on löydettävä aikaa henkilöstölle opetella sitä. Jos sitä aikaa ei löydy, se organisaatio ei halua hyödyntää tekoälyä. Se on näin yksinkertaista. Tekoälyn opettelu on ollut siinäkin hauska reissu, että se on vahvistanut mun luottamusta ihmisten avuliaisuuteen ja sosiaaliseen mediaan. Ja mä en voi olla käyttämättä tätä tilaisuutta hyväksi siinä, että mä kiitän pientä osaa niistä kaikista henkilöistä, joita mä oon tämän reissun aikana tavannut. Kun sitä keskitettyä organisointia oppimiseen valtionhallinnossa ei ollut, niin se johti siihen, että me etittiin innostuneita, kannustavia, osaavia ihmisiä yli hallinnonalan rajojen, yrityksistä, organisaatioista, sosiaalisesta mediasta. Ja tässä on vaan ihan todella pieni osa kaikista heistä. Jos olette nyt täällä kuulolla siellä jossain, niin suuret kiitokset. Ja LinkedInistähän on muodostunut siis todellinen aarreaitta tekoälytaitojen jakamiselle. Sieltä löytyy myöskin niitä avuliaita ihmisiä. Ja parastahan tässä on se, että yhteistyö jatkuu, syvenee ja lavenee. Mehän ollaan vasta aika alussa. Tähän Suomen tarinaan tekoälylukutaidon juurruttamisesta
mahtuu mukaan tekoälykouluttajia, kaiken kokoisia yrityksiä, yliopistoja, virastoja, kirjastoja, järjestöjä ja ministeriöitä. Mäpä sen meikka ihan vielä tuohon. Pääseekö me täällä takaisinpäin? Pääsin, joo. No mut hei, muutos on ollut vauhdikas. Tekoäly kehittyy teknologiana ja tekoäly hyödyntävät työkalut kehittyy palveluina. Microsoftin Copilot on erilainen kuin se oli vuosi sitten. Me ei tiedetä, mihin kaikkiin joku Le Chat tai Claude kykenee ylihuomenna. Me tiedetään kysymyksiä, mihin meillä ei ole vastauksia. Miten esimerkiksi varmistamme sen, että tekoälyn käyttö on ekologisesti, sosiaalisesti ja taloudellisesti kestävää? Mutta mä ajattelen, että se epävarmuus on syy edetä yhdessä ja luoda maailmaa, missä teknologia palvelee ihmistä ja me ihmiset palvelemme toisiamme. Koska siitä kai tässä elämässä aika paljon on kyse ja mä oon varma, että ratkaisut me kyllä löydetään. Ja sitten, tämän reissun aikana mä oon tullut vakuuttuneeksi tästä. Kun me valitaan tekoälyn hyödyntämisen tavoitteeksi laatu, niin silloin meillä on mahdollisuus tarjota kaikille täällä valtionhallinnossa, silloin meillä on mahdollisuus tarjota kaikille entistä sujuvampia palveluita ja luoda sitä mielekästä työelämää. Kaiken kokemani perusteella suosittelen tätä. Laatu tavoitteeksi ja sitä kohti. Mä haastan hitusen ajatusta tekoälyn ja tehokkuuden yhtälöstä. Kyseenalaistan sen, että se tehokkuus syntyisi vain nopeudesta, siis siitä, että samassa ajassa tehdään enemmän asioita. Ajattelen, että arjen sujuvuus, palveluiden toimivuus kumpuaa siitä, että ymmärrämme toisiamme ja niitä asioita, mitä me käsitellään. Koska tekoäly on tosi hieno työkalu tai työkaveri, miksi kukakin kutsuu, mutta vain jos me ihmiset tajutaan, mikä on se asia, jota me halutaan ratkaista. Mä ajattelenkin, että teknologia ei päästä meitä ajattelun vaivasta, vaan itse asiassa vaatii meiltä enemmän. Ja se on mun mielestä hyvä, koska me ihmiset ollaan kykeneviä niin moniin asioihin. Suomalainen tekoälytutkija Timo Honkela kirjoittaa Rauhankone-kirjassaan, miten tekoäly voi auttaa meitä ymmärtämään toisiamme paremmin. Honkela näki, kirja on julkaistu 2017, Honkela näki, että tekoäly on mahdollisuus rakentaa parempaa vuorovaikutusta ihmisten välille. Mun mielestä tämä on ihan todella kaunis visio tekoälyn yhteiskunnallisesta roolista. Syventää ymmärrystä, auttaa meitä ymmärtämään toisiamme paremmin. Niin että ehkä lopulta se, että valtionhallinnossa otettiin tekoälyä käyttöön hajautetusti, olikin meille hyvästä, vaikka se joskus on ehkä turhauttanut. Innostuneet ihmiset eri paikoissa kokeilivat ja jakoivat tajuamaansa luontevasti, uteliaasti, pakotta. Olemme oppineet yhteistyöstä samalla kun ollaan opeteltu uuden teknologian ja uuden työkalun käyttämistä. Mun omat käsitykset tekoälystä matkan varrella on muuttuneet. Mä ajattelen, että tekoäly ei vaan vapauta ihmisen aikaa, tekoäly tukee meitä ajattelussa, auttaa keskittymisessä ja kannustaa luovuuteen. Melkoisen mukava työkaveri se tekoäly ja vielä aina ystävällinen sellainen. Sydämelliset onnittelut kaikille, jotka ovat työskennelleet tänään julkaistun julkishallinnon AI-akatemian toteuttamiseksi. Kiitos. Lämmin kiitos Susanna pioneeritarinan kertomisesta ja avaamisesta meille kaikille. Ja nyt jos olet täällä ja mietit, että mikä se sun
suhde, onko se alkava suhde siihen tekoälyyn vai oletko kenties vakiinnuttamassa, niin kuin Susanna tuossa puheenvuorossa mainitsi, niin suhdevinkkejä siellä jakavat muun muassa Mirke Turunen Fimealta näissä tutoriaaleissa ja sitten tukiälytunneilla sitä suhdetta pääsee syventämään vielä siitä eteenpäin. Mutta nyt on sitten aika mennä eteenpäin ja seuraava puhuja meillä sitten onkin tekoälykoulutuksessa teemalla. Tervetuloa Anna-Kaisa Berisha, erityisasiantuntija opetus- ja kulttuuriministeriöstä. Moi. Hauska olla täällä tänään. Musta tuntuu, että tosi paljon on jo sanottu. Mä ehdotan sellaista bingoa, että aina jos mä sanon, että teknologinen edelläkävijä tai osaamisen puute tai jotain muuta vastaavaa, niin huudetaan bingo. Mutta katsotaan, uhka vai mahdollisuus. Mutta tosiaan, olen Anna-Kaisa Berisha ja työskentelen erityisasiantuntijana opetus- ja kulttuuriministeriössä. Työskentelen siellä korkeakoulu- ja tiedepolitiikan osastolla pääasiassa tekoälyn ja digitalisaation teemojen parissa. Työskentelen myös tällaisessa isommassa hankkeessa, tekoälykokonaisuuden koordinaatio ja datatalouden kasvuohjelma. Ja siitä tänään kerron myös lisää. Mutta tänään esityksen aiheena on tekoälykoulutuksessa, ja eiköhän lähdetä liikkeelle, jos mä saan tämän tästä. Näin, kulkee eteenpäin. Tässä tänään mainittiinkin, että mistäköhän johtuu, että Suomi on näin pitkällä tekoälyasioiden kanssa, ja mä ajattelen, että se ei ole ehkä kyse vaan sattumasta, vaan tämä meidän tekoälyosaaminen on rakennettu todella pitkän tutkimusperinteen päälle. Meillä on 1960-luvulta asti ollut tekoälytutkimusta Suomessa. Tämä tosi pitkä historia on meille todella hyvä pohja siihen, että me voidaan nyt hyödyntää tätä tekoälyä näiden tosi suurten kysymysten ratkaisemisessa ja eri alojen tuottavuuden parantamisessa. Ja tässähän on kyse siitä, että miten me saadaan tämä tutkimustyö ja innovaatiot osaksi meidän arkea ja työelämää. Meillä Suomessa meidän tätä tekoälyn oikein erityisosaamista tukee monet asiat, muun muassa Suomen Akatemian lippulaivahankkeet, kuten FKI. Meillä on erilaisia kvanttiteknologiahankkeita, ELLIS-instituuttia ja itse asiassa juuri tällä hetkellä Lumi-tekoälytehdas viettää avajaisiaan. Nämä kaikki takaa meille toki paljon laskentatehoa, mutta myös mahdollisuuksia kehittää huippuosaajia tulevaisuuden tarpeisiin. Ja mä ajattelenkin, että tutkimus ja koulutus kulkee ihan käsi kädessä, koska tämän päivän tutkijat kouluttaa meidän huomispäivän asiantuntijat. Eli sillä polulla mennään. Nyt alkaa ainakin bingo-osuus. Eli tosiaan me halutaan olla tosiaan edelläkävijöitä ja meillä on tosi vahva strateginen perusta edistää näitä tekoälyasioita tällä hetkellä Suomessa myös koulutuksen näkökulmasta. Meillä on tosiaan 2017 ollut jo ensimmäiset strategiat ja niitä on päivitetty. Ja nyt tässä hallitusohjelmassa on linjattu vahvasti tämän asian puolesta myös. Tosi keskeinen työkalu meillä on tämä Suomen digitaalinen kompassi, ja se toimii tällaisena strategisena ohjenuorana kohti vuotta 2030. Ja siellä on 4 ilmansuuntaa, 4 osa-aluetta, joista yksi on osaaminen. Ja OKM:ssä me vastataan tämän osaamisen ilmansuunnan toimeenpanosta. Tämä digikompassi on lähdössä päivitystyökierrokselle, ja siitä sitten uutta versiota tulee ensi vuonna. Siihen halutaan lisätä entistä enemmän tekoälyn näkökulmia. Ja näin ollen uskomme tällä hetkellä, että erillistä tekoälystrategiaa ei ole tulossa. Sitä päivitystyötä ohjaa meillä digitoimisto valtioneuvostossa, ja se on tämmöinen yksi yhteyspiste kaikille digiasioille. Se on koonnut kaikkien eri ministeriöiden asiantuntijat yhden sateenvarren alle ja auttaa meitä siinä, että pystytään reagoimaan tähän tosi nopeasti muuttuvaan ympäristöön mahdollisimman tehokkaasti ja proaktiivisesti. Kuten mainitsin jo aiemmin, niin mä työskentelen tällä hetkellä tällaisessa valtioneuvoston tekoälykokonaisuuden koordinaatio- ja datatalouden kasvuohjelmahankkeessa. Ja tämä digitoimisto myös ohjaa tätä hanketta. Myös tämä hanke tukee meidän hallitusohjelman tavoitteita. Meillä vastuuministeriön toimii liikenne- ja viestintäministeriö, täällä on kollega Tomi Paavola paikalla. Ja sitten me ollaan OKM:stä myös mukana, ja sitten meillä on myös työ- ja elinkeinoministeriö. Lisäksi me tehdään tosi tiivistä yhteistyötä valtiovarainministeriön kanssa, esimerkiksi näiden AI-verkostojen suhteen.
ja sitten myös valtioneuvoston kanslian kanssa just tämän osaamisen kehittämisen näkökulmasta. Eli tässä meidän hankkeessa on 2 osaa. On tämä tekoälyasioiden koordinaatio, josta me OKM ja LVM vastataan, ja sitten on tämä datatalouden kasvun tukeminen, josta TEM vastaa. Ja OKM sitten keskittyy tietenkin näihin osaamisasioihin. Me halutaan ensinnäkin miettiä sitä, että miten me voidaan tekoälyyn liittyvää koulutustarjontaa ja osaamista edistää parhaalla mahdollisella tavalla, ja toisaalta miten me voitaisiin tämä tekoälyä hyödyntää entistä paremmin koulutus- ja tutkimusjärjestelmien kehittämisessä. Ja meidän osalta tämän hankkeen lopputuloksena on ainakin kuvaus tekoälyosaamisesta, jonkinlainen kansallinen jäsennys, että miten me se ymmärretään. Ja sitten myös toimenpideohjelma, jolla me ehdotetaan, että miten näitä asioita vietäisiin käytäntöön. Tässä vielä vähän tarkemmin tästä meidän osaamiskeskeisestä työpaketista, jota me tässä hankkeessa edistetään. Ja tämä meidän visio haluaa varmistaa, että Suomessa meillä olisi jatkossa mahdollisimman monipuolista tekoälyosaamista ja että se koskettaisi mahdollisimman monia erilaisia ihmisryhmiä. Se voi kuulostaa aika yksinkertaiselta tavoitteelta, mutta se on oikeasti tosi haastava, jos miettii se, että me halutaan, että joka ikisellä suomalaisella olisi kyky toimia tekoälyn kanssa vastuullisesti, turvallisesti ja että nyt taas tulee bingo-kohta, että se koetaan niin kuin mahdollisuutena eikä uhkana. Tässä ei ole kyse vain teknisestä osaamisesta, vaan tähän liittyy nimenomaan nämä vastuun näkökulmat, oikeudenmukaisuuden näkökulmat. Toivottavasti tämä myös johtaa siihen, että meillä on yhä enemmän keskusteluja esimerkiksi oppimisen ja tutkimuksen osana eettisistä asioista ja meidän vuoropuhelu eri toimijoiden välillä lisääntyy. Myös työelämässä tekoäly kuuluu kaikille eikä vain semmoiselle hyper-super-eksperteille, vaan ajatuksena olisi se, että tekoäly on ihan kaikkien ammattiosaamista soveltaen. Sitten meillä on kovana vahvuutena tämä monitieteinen yhteistyö. Eli tosi usein ne uudet ratkaisut syntyy nimenomaan sillä tavalla, että eri alojen osaajat keskustelevat keskenään mahdollisimman avoimesti ja jakavat tietoaan toistensa kanssa. Ja sitä kautta me löydetään paitsi niitä konkreettisia ratkaisuja meidän arkeen, niin ihan semmoisia uusia isoja innovaatioita, jotka voi mullistaa meidän koko yhteiskuntaa. Ja kaikki pitää pitää tässä kehityksessä mukana. Ja siihen me tarvitaan myös jatkuvaa oppimista. Tekoälyn ymmärtäminen ei koskaan tule valmiiksi, vaan se on jatkuvasti päivittyvä asia ja meidän pitää olla koko ajan avoimia uudelle tiedolle. No, mitä sitten on tämmöinen digitaalinen kansalaisuus nyt tekoälyn aikakaudella? Me toimitaan tämmöisessä uudessa toimintaympäristössä, jossa tekoäly on lähes kaikkialla läsnä enenevissä määrin. Ja se ei ole pelkkää teknologiaa, se on oikeastaan tällainen koko yhteiskuntaa muokkaava muutosvoima. Se vaikuttaa sitä, mitä me tehdään töissä, millaisia taitoja me tarvitaan ja miten meidän koko yhteiskunta pyörii. Tässä muutoksessa meidän koulutusjärjestelmällä on tosi iso rooli. Tämä vaatii meiltä uutta osaamista, kykyä jatkuvaan oppimiseen ja myös halua uuden kokeiluun. Meidän pitää varmistaa, että jokainen suomalainen pääsee tähän kehitykseen mukaan, ihan perustaidoista aina sinne huippuosaamiseen asti. Ja tästä tavallaan syntyy tämmöinen osaamisen prosessi, tämmöinen jatkuva sykli. Eli me ensin hankitaan ymmärrystä siitä aiheesta, sitten me kokeillaan niitä asioita, sovelletaan niitä ehkä omissa töissä ja sitten parhaassa tapauksessa voidaan luoda jotakin täysin uutta. Ja lopuksi tietenkin täytyy arvioida sitä, että mitä me ollaan opittu ja miten se koko prosessi on mennyt. Ja sitten se sykli alkaa aina uudestaan. Ja tämä vaatii meiltä kaikilta tosi paljon aktiivisuutta ja vastuullisuutta, koska tämä maailma muuttuu nyt niin nopeasti ja meidän pitää ymmärtää, miten se meihin vaikuttaa ja meidän yhteiskuntaan. Eli aktiivinen toiminta näissä digitaalisissa ympäristöissä on sekä tärkeää meidän omien oikeuksien että koko yhteiskunnan tasapuolisuuden näkökulmasta. Osana tätä kehitystyötä meillä opetus- ja kulttuuriministeriössä käynnistyy, itse asiassa huomenna lähtee käyntiin tämmöinen tekoälyosaamisen pyörän pöydän sarja, johon me ollaan kutsuttu tutkijoita ja asiantuntijoita eri aloilta, ja me halutaan muodostaa se kansallisen osaamisen jäsennys. Se työ valmistuu varmaan sitten ensi vuoden puolella, mutta tämä digitaalisen osallisuuden ja yhdenvertaisuuden edistäminen on tosi pitkäjänteistä työtä. Meidän pitää aktiivisesti yhdessä vaikuttaa siihen, millaisia digitaalisia ympäristöjä me halutaan tähän yhteiskuntaan ja minkälaisia ympäristöjä me halutaan käyttää. Ja se on ihan kaikkien vastuulla, se on kaikkien yhteinen tehtävä. Me tarvitaan myös laaja-alaista soveltavaa osaamista, ja sitä varten meidän pitää varmistaa, että meidän ammatillinen ja korkeakoulutus tuottaa riittävästi osaavia ihmisiä työelämän tarpeisiin.
Meillä pitää olla se koko osaamisketju kunnossa. Se lähtee varhaiskasvatuksesta ja voi päätyä sitten vaikka huippututkimukseen. Se tekoälyn hyödyntäminen ei tarkoita vain sitä, että me käytetään niitä olemassa olevia ratkaisuja, vaan me pitää aktiivisesti kehittää tekoälyteknologioita. Ja se tarkoittaa sitä, että me tarvitaan osaajia, jotka ymmärtää paitsi sitä teknistä puolta, myös niitä muita puolia ja pystyy tekemään yhteistyötä eri asiantuntijoiden kanssa. Ja sitä kautta me voidaan saada niitä uusia ratkaisuja. Myös opetus- ja kulttuuriministeriö on mukana tällaisissa palveluissa, joihin tekoäly on tulossa mukaan. Yhdessä TEMin, OPH ja KEHA-keskuksen kanssa jatkuvan oppimisen digitaalinen palvelukokonaisuus tulee myöhemmin tänä vuonna. Sitä kautta julkaistaan uusi osaamispolkupalvelu. Ja sen kautta voidaan löytää sitten uusia koulutus- ja urapolkuja ylläpitämään osaamista läpi elämän. Samaan aikaan Digivisio 2030-hankkeessa korkeakoulut kehittää yhteistä opin.fi-alustaa. Ja sielläkin tämä eri oppilaitosten koulutustarjonta halutaan kerätä sen yhden sateenvarjon alle. Ja tätä kautta me halutaan luoda tällainen niin kuin jatkuvan oppimisen kulttuuri, jossa uudet taidot on kaikkien saatavilla mahdollisimman helposti ja mahdollisimman joustavasti. Sitten tekoäly kansalaistaitona ja tekoälylukutaidosta. Tämä tekoälyn yleistyminen tuo mukana tosi paljon näitä erilaisia kysymyksiä, ja tässä meillä on avainasemassa kasvatus, koulutus ja oppiminen. Ne rakentaa meille niitä valmiuksia, joita me tarvitaan tässä digitaalisessa maailmassa toimimiseen. Digitaalisen taitojen merkitys vaan kasvaa, ja esimerkiksi juuri tekoälylukutaito on tärkeä osa digitaalista kansalaisuutta. Se tarkoittaa sitä, että me ymmärretään riittävästi sitä tekoälyn toimintaa, sen yhteiskunnallisia vaikutuksia ja erityisesti eettisiä kysymyksiä, mitä siihen liittyy. Ja tähän liittyy myös tietenkin EU:n tekoälyasetus, joka määrittää raamit tälle turvalliselle käytölle koko Euroopassa. Sen 4. artiklan mukaan tekoälyjärjestelmien tarjoajien ja käyttöönottajien pitää varmistaa oman henkilöstön tekoälylukutaito. Siinä pitää huomioida henkilöstön tekninen tietämys, kokemus, koulutus ja se tekoälyjärjestelmän käyttöyhteys. Ja sitten pitää myös huomioida, että mitä henkilöitä ja henkilöryhmiä se käyttö koskee. Tämä asetus tuo myös selkeitä pelisääntöjä läpinäkyvyydelle. Yksi meidän tärkeimmistä tavoitteista on varmistaa se, että kaikilla suomalaisilla on nämä riittävät perustaidot. Me ei haluta, että kukaan jää digitaalisen yhteiskunnan ulkopuolelle, varsinkaan lapset ja nuoret. Valitettavasti me tiedetään jo nyt, että meillä on paljon lapsia ja nuoria, jotka kokee digistressiä, ja meidän on pidettävä erityistä huolta tulevaisuustaidoista ja siitä, että he kokevat digitaalista osallisuutta. Nämä teknologian käyttömahdollisuuksien täytyy olla tasa-arvoisia ja meidän pitää pystyä välttämään eriarvoistumista. Meidän pitää huolehtia tästä digitaalisesta hyvinvoinnista. Teknologiaa pitää käyttää sillä tavalla, että se tukee oppimista, ei häiritse sitä, ei kuormita lisää. Ja tässä auttaa myös tämä uusi hallituksen esitys perusopetuslain muuttamiseksi, joka selkeyttäisi puhelimien ja muiden mobiililaitteiden käyttöä koulussa. Lisäksi meillä on käynnissä muita kehityskulkuja. Esimerkiksi tällä viikolla julkaistiin tekoäly varhaiskasvatuksessa ja koulutuksessa kokonaisuus, eli niin sanotut tekoälysuositukset. Luma-strategiaa toimeenpannaan ja myös peruskoulun tulevaisuustyössä tämä teknologia ja tekoäly on tosi vahvasti esillä. Sitten haluaisin nostaa esiin vielä tämän Suomen ja Viron yhteisjulistuksen helmikuulta. Eli siinä nostettiin tekoäly, digitalisaatio ja medialukutaito tärkeiksi tulevaisuuden kansalaistaidoiksi ja tietenkin myös tämän hetken taitoja jo. Tulevaisuus on täällä, kuten jo aiemmin kuultiin. Tässä ydinajatus on se, että tekoäly ei ole pelkästään tosiaan asiantuntijoille tarkoitettu joku eksoottinen asia, vaan ihan jokaiselle kansalaiselle kuuluva kansalaistaito. Meidän pitää aktiivisesti vaikuttaa siihen, millainen rooli tekoälyllä on tulevaisuuden Suomessa, Virossa, koko Euroopassa. Meidän pitää ohjata sitä meidän omien käsien kautta. Me ei voida olla vain sivustokatsojina ja katsoa, mitä tapahtuu, vaan olla aktiivisia toimijoita, jotka päättää, millaisia tekoälyratkaisuja me halutaan meidän yhteiskunnassa käyttää. Myös tämä julistus on vahva kannanotto siitä, että koulutuksen rooli tässä muutoksessa on tosi merkittävä. Koulutuksen kautta me oikeasti voidaan varmistaa se, että meidän yhteiskunnassa saadaan vahva pohja, jossa se tekoälyn hyödyntäminen tapahtuu vastuullisesti, turvallisesti ja ennen kaikkea demokraattisesti. Viimeiseksi haluan kiteyttää sitten vielä meidän yhteisen tahtotilan tekoälyn suhteen. Tosiaan tämä tekoälyn nopea yleistäminen nostaa monia kysymyksiä liittyen eettisiin, oikeudellisiin, yhteiskunnallisiin asioihin, ja kaikkea me ei voida ratkaista sääntelyllä. Siksi tämä kansalaisten tekoälylukutaito on todella keskeistä. Jokaisen meidän pitää osata arvioida näitä tekoälypalveluita meidän omassa arjessa.
Siihen me päästään vain, jos koulutus tarjoaa siihen riittävät perustiedot ja taidot. Kaikki ei tietenkään ole minkään formaalin koulutuksen piirissä. Tässä meidän hankkeessa on mietitty muun muassa sitä, että voidaanko me käyttää esimerkiksi yleisiä kirjastoja tämän osaamisen jalkauttamisessa. Meillä on hyviä kokemuksia aikaisemmin siitä, että kirjastojen kautta on levitetty erilaisia digitaalisia taitoja. Tavoitteena on myös varmistaa se, että ihan jokainen pääsee osalliseksi tästä tekoälyn mahdollisuuksista, että sitä osaamista löytyy työelämän tarpeisiin. Siksi me panostetaan paljon koulutukseen varhaiskasvatuksesta, perusopetuksesta aina korkeakouluihin saakka. Mä itse uskon vahvasti, että jos me hyödynnetään tekoälyä viisaasti, me voidaan rakentaa sellainen yhteiskunta, joka on entistä inhimillisempi, osaavampi ja oikeudenmukaisempi. Mutta tähän me tarvitaan laajaa yhteistyötä eri toimijoiden välillä. Ja erityisesti me tarvitaan sitä laadukasta koulutusta. Ja tämä laadukas koulutushan meillä Suomessa nojaa osaavaan kasvatus- ja opetushenkilöstöön. Ja on todella tärkeää, että heidän osaamisesta huolehditaan tässä asiassa. Koulutus on se perusta, jolle me voidaan rakentaa tulevaisuus, jotta se tekoäly toimii meidän hyväksi. Tämä on meidän yhteinen mahdollisuus ja nyt on oikeasti aika tarttua siihen nimenomaan koulutus edellä. Toivottavasti tämä esitys antoi teille hyvän kuvan siitä, mitä tämä tarkoittaa meillä koulutuksessa, tekoäly. Kiitos paljon. Kiitos Anna-Kaisa Berisha. Ja sitten ollaankin kohta ihan valmiita, mutta nostaisin vielä tuosta Anna-Kaisan esityksestä sen, että tekoälylukutaito on perustaito ja siellä teillä tahtotilana oli osaava kasvatus- ja opetushenkilöstö. Ja tätä osaamista tukemaan Riikka Virtaniemi Espoon kaupungilta opettajana jakaa omia kokemuksia ja käytännön esimerkkejä siitä, miten tekoälyä voidaan opetuksessa parhaalla mahdollisella tavalla hyödyntää. No niin, sitten se taitaa olla mun vuoro. Aika varmaan esittäytyy. Mä oon tässä nyt rampannut edestakas esittäytymättä, mutta mä olen siis Tiia Ainola Microsoftilta, vastaan meillä oppilaitosliiketoiminnasta ja tästä taito- ja työelämän ohjelmasta, jonka puitteissa myöskin yhteistyössä julkisen sektorin toimijoiden kanssa ollaan tehty tämä julkisen sektorin AI-akatemia. Ja joo, mun piti pitää loppupuheenvuoro, mutta kun maailmassa on paljon enemmän viisautta, niin me ollaan tänään siis kuultu paljon arvokkaita näkemyksiä, viisaita sanoja virallisilta tahoilta ja kokeneilta ammattilaisilta. Mä ajattelin, että olisi kuitenkin hienoa, jos me voitaisiin kuulla ne terveiset tulevaisuudesta. Eli raikkaita näkökulmia ja nuorten toiveita tekoälyyn liittyen meille tuo opiskelija ja AI-agentti, superagentti Katri Kovanen. Tervetuloa. Hyvä. Eli moikka tosiaan kaikille. Mun nimi on Katri Kovanen ja mä tuun oppilasagentti-hankkeesta. Ja tänään mä oon teille kertomassa tekoälystä oppilaiden näkökulmasta. Hyvä. Aluksi mä voisin vähän esitellä itteniä enemmän. Eli niin kuin mä sanoin, nimi on Katri Kovanen ja tuun sieltä oppilasagentti-hankkeesta. Ja niille, joille se hanke ei ole vielä tuttu, niin se on siis tämmöinen valtakunnallinen hanke, jossa osallistetaan oppilaat tietotekniikan opettamiseen niin kuin koulutasolla. Ja tässä hankkeessa mä oon tällaisena oppilasagenttina toiminut jo vuodesta 2019 saakka. Ja sitten vuonna 2021 mut valittiin tällaiseksi superagentiksi, eli tällaiseksi niin kuin oppilasagenttien edustajaksi. Ja meitä on Suomessa 2, minä ja Sofia Sammalniemi Valkeakoskelta. Ja just tämän superagenttiuden kautta mä oon ollut tosi paljon niin kuin edustamassa oppilasagenttia erilaisissa tilanteissa, mutta sen lisäksi myös edustamassa paljon niin kuin oppilaiden näkemystä just tämän tekoälyn kehitykseen liittyen ja just siihen liittyen, että miten tekoälystä on tullut osa meidän päivittäistä arkea sekä koulussa että vapaa-ajalla. Ja mä oon just täällä Suomessa ja kotimaassa on ollut just vaikka Educa-messuilla ja verkostojen verkostossa ja sitten kansainvälisesti OECD:n kokouksessa ja BET-messuilla Lontoossa esiintymässä. Hyvä. Sitten voitaisiin käydä vähän esityksen sisältöä läpi. Eli aluksi tietysti mä aion käydä läpi lähtökohtia. Missä me ollaan nyt tekoälyn opetuksessa? Miten oppilaat käyttää tekoälyä tällä hetkellä, mitkä on tekoälyn hyödyt, haitat ja mahdollisuudet. Ja myös mä aion yrittää antaa teille ideoita, mitä tekoäly voisi olla tulevaisuudessa.
Sen jälkeen mä yritän tietysti antaa teille ratkaisua ja vastauksia näihin kysymyksiin ja puhua myös siitä, miten tehdä tekoälystä se mahdollisuus, mistä tässä nyt kaikki on jo puhunutkin. Ja sitten mä aion myös käydä läpi sitä, että mitä oppilaat toivoisivat sen tekoälyn opetuksesta. Ja mun mielestä tärkein asia, mitä mä toivon, että saisitte tästä esityksestä, on tietysti uusia ideoita siihen tekoälyyn liittyen, mutta sen lisäksi vielä kuulla sitä oppilaiden ääntä, koska välillä musta tuntuu varsinkin tällaisessa koulutuksellisessa päätöksenteossa, niin se oppilaiden ääni ei aina pääse sieltä kuuluviin, vaikka suurin osa näistä päätöksistä vaikuttaa meihin oppilaihin just kaikista eniten. Hyvä, mutta ehkä se suurin kysymys, mikä tässä kaikkien huulilla on ollutkin, niin on se, että onko se tekoälyn tuhka vai mahdollisuus, ja missä me ollaan nyt tekoälyn opetuksessa. Ja mä oon vähän huolissaan. Mä muistan vuosi sitten, kun mä olin 9-luokalla, ja meidän äidinkielessä me kirjoitettiin esseitä, ja mä muistan, kun tämä opettaja sanoi tosi semmoisella tiukalla äänellä, että muistakaa, että kukaan ei sit saa käyttää tekoälyä, tai sitten tulee heti 4. No sitten mä menin kysymään tältä opettajalta, että onko se sitten mieltä, että tekoälyssä ei ole mitään hyötyä just äidinkielen opiskeluun. Ja mä muistan, kun mä sanoin sen sanan tekoäly, niin hänen vähän kasvonpiirteet meni vähän vihaseksi ja hänen ääni tuli semmoiseksi tosi totiseksi. Ja hän vaan sanoi mulle, että ei, että mä en ajattele, että tekoälystä on mitään hyötyä äidinkielen opiskelusta tai äidinkielen opiskelussa. Ja siis mä olin aika yllättynyt, koska jos silloin mä pystyin nimeämään tosi paljon hyötyä tekoälystä just vaikka siihen äidinkielen opiskeluun, mutta mä en sit halunnut riidellä, joten mä vaan palasin kirjoittamaan mun esseetä. Musta tuntuu siltä, että tämä ei ole ainoa kerta, kun tällaista on tapahtunut. Ja musta se on ihan hassua, koska tekoäly on nyt jo suuri osa meidän maailmaa. Ja se tulee olemaan vielä suurempi osa silloin, kun me oppilaat ollaan aikuisia. Ja se tulee olemaan vielä suurempi ongelma, jos me ei nyt opita käyttää tekoälyä sit, kun me ollaan aikuisia. Ja mä luulen, että minkä melkein kaikki nyt jo tietää, niin melkein jokainen 11-20-vuotias opiskelija käyttää tekoälyä ihan vaan päivittäisenä työkaluna. Joten musta silloin, kun tavallaan opiskelijat ja oppilaat ei osaa käyttää sitä, se on mikä tekee siitä uhaa. Ja se on vähän tavallaan mikä on mun mielestä tässä vaarallista. Ja musta se tapa, jolla siitä tekoälystä on tullut sellainen tabu koulussa, on ihan supervaarallista. Ja mä halusin myös tuoda esille sen näkökulman, kuinka eriarvoisessa asemassa oppilaat tulee olemaan tulevaisuudessa, jos jotkut meistä oppii käyttää tekoälyä ja jotkut ei. Mutta totta kai meidän pitää miettiä syytä tälle kaikille, ja mä luulen, että yksi suurin syy on ne ikärajoitukset. Koska silloin, kun tekoäly on kielletty alle 18-vuotiaalta, niin opettajat pelkää opettaa sitä, ja sitä kautta ei välttämättä osaa koskaan tehdä sitä. Hyvä. Sitten voitaisiin käydä vähän läpi tekoälyn hyötyjä. No ihan ensimmäinen, ihan perustavanlaatuinen hyöty on apua koulutöihin ja just suuntaa niiden tekemiseen. Tekoäly voi olla hyvä apuri ihan tavallaan jokaisessa koulutyön tekemisvaiheessa, ihan sieltä alkuun pääsemisestä lähtien, koska monelle oppilaalle se, että ne pääsee sen tehtävän kanssa alkuun, niin se saattaa olla tosi vaikeaa. Sitten sen jälkeen tietysti apua erilaisiin työvaiheisiin ja vastauksia ongelmiin, koska joskus on vaan semmoinen tilanne, että sulla ei ole sillä hetkellä ketään, jolta sä pystyisit kysyä apua, tai sitten ainakin joskus musta itse tuntuu siltä, että ei hitsi, tää on ihan kauhean nolo kysymys, tai mä en kehtaa kysyä keneltäkään. Tällaisissa tilanteissa musta tekoäly on ihan huipputyökalu. Ja sitten tietysti lopussa tekoälyt voi saada välitöntä palautetta sekä parannusehdotuksia. Esimerkiksi mulle aina on kielissä oikein kirjoitus ollut vähän vaikeaa, niin mä yleensä kysyn tekoälyt sit auttamaan mua siinä ja antaa mulle palautetta siinä. Ja sen lisäksi mä tosi paljon yritän tekoälyn avulla tiivistää mun omia esityksiä, jotta mä saisin kaikista ne tavallaan tärkeimmät pointit sieltä irti. No sitten toisena mä oon nostanut hyödyksi nämä personoidun ja yksilöllisen sisällön sekä palautteet. Ja just tekoälyt voi saada tosi paljon hyviä uusia tehtäviä ja tehtäviä vielä harjoiteltaviin asioihin. Mä muistan vuosi sitten meillä oli semmoinen iso englannin koe tulossa, ja yksi niistä kielioppiosioista oli konditionaali. Ja mä olin jo tehnyt kaikki kirjan tehtävät, mutta musta silti tuntui, että mä en ihan täysin nyt tajua tätä asiaa. No, sitten mä pyysin tekoälyä tekemään mulle uusia tehtäviä tästä. Joo, sitten se teki ja sitten mä täytin ne kaikki tehtävät. Ja sitten tämän jälkeen mä kävin jokaisen kohdan sitä tehtävää tekoälyn kanssa läpi. Ja jos mä olin tehnyt jotain oikein, niin hienoa. Mutta sitten jos mä olin tehnyt jotain väärin, niin mä pyysin ehkä tekoälyä auttaa mua sinne, antaa mulle palautetta, miten mä pystyn korjaamaan sen virheen. Ja ehkä jopa pyysin tekoälyä selittää mulle sen asian eri tavalla.
Ja sitten myös tietysti tällaisilla vaihtelevammilla tehtävillä voi tosi paljon monipuolistaa sitä oppimista, koska joskus vaan tuntuu siltä, ettei jaksa lukea sitä tekstikirjan tekstiä uudestaan ja uudestaan, niin silloin sä voit vaikka käydä siitä niin kuin kokeen aiheesta vaikka keskustelun tekoälyn kanssa. Meillä on tosi paljon mahdollisuuksia tähän monipuolistamiseen just. Ja sitten kolmantena tekoälyn yksi hyöty on se, että sillä voidaan ratkoa oppimisen esteitä ja se antaa mahdollisuuksia erilaisille oppijoille. Esimerkiksi ihmiset, joilla on oppimisvaikeuksia tai esimerkiksi erilainen kielitausta, niin tekoäly on nyt jo ihan huipputyökalu. Miettikää vaikka sellaisille oppilaille, jotka puhuu suomea toisena kielenä, niin kaikki nämä reaaliaikaiset tekstitykset ja kääntämiset ja myös tehtävien mukauttaminen, joka on nyt jo mahdollista, mutta ehkä voitaisiin vielä hyödyntää vieläkin enemmän niin kuin kouluissa. Ja tekoäly kuitenkin kehittyy nopeasti, joten miettikää paljonko mahdollisuuksia meillä voi olla vielä tulevaisuudessa meidän edessä. No joo, mutta sitten tekoälyllä on tietysti niitä uhkia myös siellä koulumaailmassa, ja ehkä tämä kaikista tunnetuin uhka on tämä liian helpolla pääseminen, koska tekoäly voi kirjoittaa jo nyt niin kuin vaikka tosi hyvän esseen ihan vaan muutamalla klikkauksella. Ja ehkä se riski on siinä se, että se tekoäly kehittyy niin paljon, että niitä niin kuin tekoälyn tekemiä töitä ja ihmisten töitä ei pystytä enää erottamaan. Sitten seuraavana tietysti on nämä epäaidot videot ja kuvat, nämä deepfakeit. Ja just mitä mä vähän pelkään itse on se, että niistä tulee tulevaisuudessa niinku kiusaamisen tapa, koska mä en ole vielä tätä koulussa koskaan nähnyt, mutta maailmallahan kaikkea tekoälyn avulla on lavastusta ja blackmailausta. Se tapahtuu nyt jo, niin mun mielestä nyt olisi mainio hetki ottaa vastuu siitä, että siitä ei tule meille ongelma tulevaisuudessa koulumaailmassa. Ja sitten sen lisäksi niin kun tämmöinen tahaton virheellinen tieto, eli misinformaatio, niin kuin puhuttiin jo siitä, että tekoäly saattaa esimerkiksi hallusinoida, mutta tekoäly pystyy myös luomaan tosi vakuuttavaa disinformaatiota, ja joskus musta on tosi hyvä miettiä sitä, että niin kun kenen ideoita ja mielipiteitä se tekoäly sulle antaa. Ja sitten kolmantena mä oon nostanut tähän kriittisen suhtautumisen ja arvojen ja ajatusten muuttumisen. Kriittinen ajattelu on ihan äärimmäisen tärkeä työkalu, kun me tehdään töitä tekoälyn kanssa. Ja sitä on myös hirveän tärkeää opettaa oppilaille, koska on myös tärkeää, että ne oppilaat oppii kyseenalaistamaan sitä tekoälyä, koska tekoäly osaa olla myös tosi vakuuttava, vaikka se olisi väärässä. Hyvä, seuraavaksi vähän mitä mä oon miettinyt itse tällaisia mahdollisuuksia ja kehitysideoita. Ja just, ensimmäinen ehkä ihan perustavanlaatuinen, että tekoäly toimisi niin kuin ajatuksen tukena eikä suorana vastauksena. Just se, että koulussa se tekoäly voisi johdatella vastauksiin. Ja yksi meidän idea olisi tämmöinen, että niin kuin opettajat pystyisivät tavallaan kehittämään tällaisia omia niin kuin tekoälybotteja, jotka pystyisivät auttaa niin kuin oppilaita koulussa, koska meidän on vaan niin kuin ymmärrettävä se, että meidän niin kuin opettajat ei pysty auttaa kaikkia samaan aikaan. Joten tekoäly voisi olla tällaisessa niin kuin, käyttötarkoituksessa ihan erinomainen työkalu, ja sillä voitaisiin myös kustomoida tehtäviä esimerkiksi oppilaiden taitotason mukaan. Sitten seuraavaksi, vaikka tekoälyllä on kaikkia näitä ihan siis todella mahtavia mahdollisuuksia ja paljon hyötyjä, niin meidän on kuitenkin tärkeää muistaa, kuinka tärkeää se ihmisten välinen vuorovaikutus on, koska pian tekoäly voi olla jo ehkä meitä viisaampi, mutta se on niinku ihan tosi kaukana vielä semmoista meidän ihmisten tunneälystä. Ja musta tulevaisuudessa tekoäly voisi olla semmoinen työkalu, jonka avulla me niinku pystyttäisiin tuomaan ihmisiä lähemmäs toisiaan, joka sitten tietysti lisäisi sellaista sosiaalista hyvinvointia. Ja sitten viimeisenä tietosuojan kehittäminen ja selkiyttäminen, koska se on super tärkeää, että me tehdään oppilaille selväksi, mihin se tieto menee ja miten se algoritmi käyttää sitä, koska silloin, kun me osataan käyttää tekoälyä, silloin me voidaan käyttää sitä turvallisesti. Hyvä. Mä oon aikamoisia ongelmia ja tällaisia kysymyksiä ehkä tässä nyt tuodu esille. Ja musta nyt on meidän aika ratkaista nämä ja ottaa vastuu siitä, mitä tekoälyn koulutukselle käy. Koska tekoäly on nyt jo suuri osa meidän maailmaa, joten sen kieltäminen on ihan turhaa. Yksi meidän idea olisi se, että me otettaisiin oppilaat mukaan tämän tekoälyn opetukseen, esimerkiksi oppilasagenttihankkeen kautta, koska meillä ei voi olla 3 opettajaa samassa luokassa samaan aikaan, mutta meillä voi olla hyvin 3 oppilasagenttia. Opettajilla on myös usein tosi suuri taakka tästä tekoälystä, ja koska tekoäly on tosi uusi juttu, niin se ei ole välttämättä, niin kuin opettajat ei edes vielä osaa opettaa sitä.
Mutta oppilailla toisaalta saattaa olla tosi paljon tietoa tällaisilla alueilla. Ja myös tietysti se, että me annetaan oppilaiden osallistua, lisää koulumotivaatiota ja tietysti myös oppimista. Ja musta olisi hirveän tärkeää, että se tekoäly, jota me käytettäisiin koulussa, olisi semmoista avointa ja läpinäkyvää. Ei mikään semmoinen tabu, josta kaikki on hiljaa, vähän välttelee ja kielletään. Koska jo niin monet opiskelijat käyttää sitä, sen kieltäminen on turhaa, mutta sen turvallinen opettaminen olisi paljon tärkeämpää ja hyödyllisempää. Hyvä. Sitten mä oon koko esityksen yrittänyt tähän yhteen virkkeeseen tunkea. Mun mielestä tavoitetila tekoälylle koulussa olisi se, että koulussa käytetty tekoäly olisi avoin ja läpinäkyvä työkalu, jota hyödynnettäisiin oppimisen tukena. Hyvä, kiitos kaikille. Oli kiva olla täällä tänään puhumassa. Tuolta, jos kiinnostuitte toiminnasta tai ajatuksista, niin meillä on tuo oppilasagentti.fi-sivu. Sieltä voi aina lukea lisää. Tai tässä on myös meidän hankekoordinaattorin toi sähköpostiosoite. Hyvä, kiitos. Vau, aivan mahtava paketti. Siinä tuli meille jokaiselle ohjeita, että miten me voidaan hyödyntää tekoälyä, ja siinä tuli tulevaisuuden toiveet siitä, että miten meidän pitää nyt toimia, jotta sitten meidän tulevaisuuden lupauksilla on tekoäly turvallisesti käytössä. Hyvä. Lähestytään loppua. Eli tässä kohtaa lämmin kiitos kaikille, jotka olette tullut tänne, jotka olette siellä linjoilla. Tähän tapahtumaan on ilmoittautunut 700 henkilöä, eli tässä on ollut aika valtava porukka varmasti kuuntelemassa näitä kaikkia viestejä. Ja meillä on iso yhteistyöverkosto siellä taustalla, näkyykin, eli tämä tosiaankin on valtavan joukon yhteisponnistus, jotta Suomi saisi entistäkin enemmän niitä tekoälytaitoja käytännönläheisesti. Ennen kuin lähdetään, haluan nostaa vielä yhden joukon täältä, joka on coachina meille jokaiselle, jotka näitä tekoälytaitoja sitten siellä AI-akatemiassa opiskelee. Eli täällä paikan päällä on meidän tähtivalmentajat. Siellä on Fimealta Mirke Turunen. Sitten meillä on HUSilta Mikke, Vilhelmiina ja Silja. Yes. Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueelta Veera Vihula. Ja sitten vielä, jos mä saan tuohon näytölle vielä nimilistan, että mä vaan unohda ketään, Espoon kaupungilta Riikka Virtaniemi ja Attendolta Minna ja Jukka-Pekka. Noniin, sitten viimeisenä call to actionina. Eli nyt sitten kaikki, jotka kiinnostuitte, niin menkää sinne julkisen sektorin AI-akatemiaan, kertokaa teidän kollegoille, organisaatioille. Se on maksuton oppimismahdollisuus meille kaikille. Ja sitä kautta osaaminen on edelläkävijyyttä, joten tehdään Suomesta yhdessä osaava ihmiskeskeisen tekoälyn edelläkävijä. Kiitos.